Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Kuten kuvasta näkyy, niin joulujakso on luvassa. Tervetuloa tästä Traders Clubin pariin. Tällä kertaa meitä on täällä kolme. Eli meillä on mukana Heikki Keskiväli. Ja jotkut ehkä saattaa tuntea sut Twitterin kautta, mutta sähän oot myös sijoituskirjailija ja oot pyörinyt kaiken näköisissä sijoituspiireissä mukana. Joo, tässä on nyt viimeiset puolitoista vuotta oltu vähän enemmän aktiivisena näissä hommissa ja ollut kyllä piru hieno matka. Ja hei vaan kaikille siellä ruudun toisella puolellakin. Ilo olla täällä. Loistavaa, että tulit paikalle. On ollut tosi mielenkiintoista. On varmaan ekana nähnyt sinut tuolla Twitterin puolella. Sä teet tosi pitkiä mielenkiintoisia ketjuja siellä puolella. Ja viime aikoina sinua on näkynyt paljon enemmän myös näissä talouslehdissäkin. Viimeisin on tämä markkinoiden uusi ääni. Nuori sukupolvi tulee pörssiin ja saat yhtenä näistä haasteluista siellä. Ja sitten sä olit mukana myös tuossa arvopaperin sijoitusraati kilpailussa tuossa vuoden 2021 ajan ja voitit myös tämän kilpailun. Niin mä haluaisin vähän vinkkejä sulta tähän osakepoimintaan tänään, että sun lähestyminen on mun oletuksen mukaan ainakin pikkasen enemmän niin kuin fundamenttipohjainen. Me ollaan ehkä niin kuin enemmän siellä teknisellä puolella, mutta haluatko pikkasen kertoa vaikka tästä, että miten sä oot päätynyt näiden lehtien kanteen? Joo. Tosiaan, paljon on tähän puolentoista vuoteen mahtunut ja oikeastaan kaikki lähti tästä kirjajulkaisusta liikkeelle, mikä oli aikanaan tuossa aika lähellä kampissa pidettiin. Mä muistan sen päivän aika elävästi, nimittäin mä kuulin silloin ekaa kertaa, että ensimmäinen koronatapaus oli vahvistettu Suomessa. Niin se oli viimeisiä tällaisia niin kuin isoja julkisia tilaisuuksia, missä ei vielä niin kuin osattu stressata ja ei ollut vielä mitään niin kuin hätätilaa päällä. Niin no sittenhän se homma meni ihan säppiin ja sitten kun itsellä ja monella muullakin oli sitten vähän enemmän ehkä aikaa siinä kuin normaalisti, kun kaikki meni peruutukseen ja työt tehtiin kotoa ja muuta, niin ajattelin, että no kuulu hyvää finanssi-Twitteristä, niin kokeillaan siellä siipiä ja se on siinä mielessä niin kuin mukava erilainen kanava, koska tykkää pitää vaikka Instagramin ja WhatsAppin sitten kuitenkin niinku suhteellisen privana ja henkilökohtaisena, että siellä on sitten enemmän perhejuttuja ja muuta. Mutta sitten Twitter on sellainen, missä voi heittää vähän niinku erilaista pläjäystä ja sitten vielä siinä on se skaalaetu, että sitten jos aina välillä viljelee vaikka englanniksi asiaa, niin kuka tietää sitten, jos vaikka joku juttu lähtee lentoon sitten Suomen rajojen ulkopuolellakin. Ja sitten lähtenyt kokeilemaan ja testailemaan ja sitä kautta sitten, kun on tullut näitä erilaisia juttuja, tuon kirjan myötä on tullut haastatteluja, lehtijuttuja, kommentteja, eri tilaisuuksia ja muuta, niin sitten kuitenkin Suomessa ehkä sijoituspiirit on jokseenkin pienemmät kuin monessa muussa maassa, niin sitten jos on yhtään uusia kasvoja tai henkilöitä, ketkä sitten haluaa jakaa omia ajatuksiaan, niin ollut sitten selkeästi kysyntää ja on se tietysti ajahenkikin, että väkeä kiinnostaa, mitä tyypeillä on sanottavana, että oli kenestä tahansa kyse, niin kyllähän se nyt jostain kertoo myös sekin, että kysyntää on riittänyt. Ja tosiaan sitten jutusta toiseen hommat eteni sitten tuli kutsu tähän sijoitusraatiin, mistä mielellään kyllä kerron lisää siitäkin, mutta tosiaan niin fundapohjainen on oma lähestymistapa, eli täällä nyt niin kuin seurannut kyllä teidänkin hommia sen verran pitkään, että tiedän, että kyllä lähinnä itse ottaisin teiltä enemmänkin vinkkejä, kun tulisin tänne jakamaan, mutta kovaa tekemistä, mutta eri lähestymiskulmalla. Itsellä se aikahorisontti on mieluummin niin kuin 3+ vuotta. Lähtökohtaisesti mielellään ostaa jotain, että se on vähintään 5 vuotta omistuksessa, että se on niin kuin tosi eri peli, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö voi kiinnostua sitten liudasta monia eri osakkeita, että käyttää siihen niin kuin ikään kuin, että se aktiivisuus on enemmänkin siihen oppimiseen kohdistettu kuin siihen varsinaiseen kaupankäyntiin. Mutta sitten piti tehdä vähän kompromisseja tuohon sijoitusraatiin, että siinä on tosiaan vaan vuoden kiinteä sijoitusaika, niin piti sitten vähän adjusteeraa siihen omaa tekemistä. Miten sä sitten lähit lähestyä tätä, nyt kun sä joudut siirtymään tavallaan 3+ vuodesta sitten tähän 1 vuoteen, niin millainen se prosessi oli silloin siinä osakevalinnassa? Joo, tosiaan tässä on kalvolla näkyykin tämä meidän upea porukka, meistä tuli siis ensinnäkin niin tosi hyvä ryhmähenki, saatiin välittömästi kasaan ja ollaan tässä monesti tavattukin vuoden yli ja löydetty yhteinen sävel, kaikki tulee vähän eri kulmalla tähän kilpailuun tuli ja oli itselle kaikki niin kuin uusia tuttavuuksia, vaikka nimet olikin jo tuttuja.
Mutta tosiaan, kuten sanoit, niin piti vähän muokata sitä. Eli ensinnäkin yksi, mikä tuo iso haasteen näissä tällaisissa kilpailuissa on, että sitä niin kuin parsitaan julkisesti, niin siinä on niin kuin aika kovat riskit sitten myöskin, jos menee niin kuin ihan soitellen sotaan. Ja sitten toinen on tietysti se, että haluaako tehdä niin kuin omien oikeiden omien omistusten mukaisen salkun, vaiko lähteä niin kuin testailemaan jotain ihan muuta. Et sekin on niin kuin mahdollista, mutta itse asiassa meillä kaikki salkut oli omien omistusten mukainen. Eli kaikki omisti näitä valintoja, mitä tässä oli. Niin se oli myöskin aika, niin kuin, havaittiin se vähän niin kuin myöhemmin sitten, mutta se niin kuin toi vähän tukea sitten lukijoille, että ei ollut vaan semmoinen niin kuin kokeilusalkku niin sanotusti sitten sen oikean salkun rinnalla. Mutta tosiaan niin 100 000 euroa kuvitteellista rahaa laitetaan eri kohteisiin ja silloin vuosi takaperin tuntuu nyt, että siitäkin aika hullun pitkä aika, mutta silloin olin jo aika varpaasillaan, mikä sitten heijastui myöskin siitä jutusta, joka tehtiin siitä niin kuin aloituksesta. Silloin inflaatio ei ollut vielä otsikoissa niin paljon, mutta kovasti sitä vähän niin kuin pelkäsin siinä. Puhuttiin vähän Kiinasta, koronasta tietenkin. Oli vähän tämmöisiä niin kuin tiettyjä vähän hähmäisempiä uhkakuvia kuin vähän eri setti, mikä nyt tällä hetkellä on, ainakin vakavuusasteeltaan. Mutta sillä päädyin niin kuin itse valitsemaan, että vähän käteistä signaaliksi, että koska itsellä omassa oikeassakin salkussa oli käteistä, niin miksi mä sitä tonnekin laittaisi. Ja se oli sitten ehkä viesti lukijoille myöskin pysähtyä ajattelemaan, että ei se väärin ole, jos siellä on pikku siivu pahan päivän varalle. Ja sitten loput defensiivisimmästä Berkshire Hathaway, mikä etenkin siihen aikaan oli ihan niin kuin fundamielessäkin itselle hyvin houkutteleva. Ja sitten mihin Buffett itse on kiihdyttänyt omien osakkeiden ostoja aika rutkasti, mikä on aika iso niin kuin vahvistus sille, että joku muukin ajattelee sen olevan sitten edullinen, että käytännössä kaikki yli 20 miljardia vuodessa menee omien osakkeiden ostoon, mikä on käytännössä heidän koko tulos. No sitten vähän eläinruoka online-ketjua Saksasta Zooplussaa, vähän tällaista pienempää healthcare terveysalayhtiö Semler Scientific Jenkeistä ja sitten suomalainen IT-yhtiö Siili Solutions. Nämä kaikki oli silloin vuosi sitten niin löytyi salkusta ja hyvin pitkälti tuossa koostumuksessa vielä, mikä tuossa oli niin kuin jaettu. Toki muutakin, mutta valitsin tähän niin kuin sillä hetkellä ne itselle houkuttelevimmat. Et aika defensiivinen, mutta sitten muutama opportunistinen heitto. Näyttää niin kuin superdefensiiviseltä siinä mielessä, että sä oot ainut, jolla on käteistä salkussa ensinnäkin, sitten sulla on niin kuin Berkshire Hathawayta, ja lopputulos on kuitenkin se, että ikään kuin tällä defensiivisimmällä salkulla ja tämmöisenä supertuottoisena osakevuonna, kun indeksit on noussut 20-30% riippuen vähän minne kattoo, niin sä voitit tämän kilpailun kuitenkin aika suvereenisti vielä. Miten tässä näin kävi? No oli se kyllä yllätys. Et lähinnä halusin niinku välttää katastrofia. Et se, mitä tykkää itsekin niinku paljon paasata eri yhteyksissä, niin on just se, että ei ole väliä kuinka rikas on tai kuinka rikkaaksi tulee vaurastua vaikka sijoittamalla tai kuinka vaan, mutta jos sä riskeerat kerralla kaiken sitten tekemällä jotain vähän hölmömpää, niin sitten sä lähdet niinku nollasta liikkeelle. Niin se on vähän kurja asetelma, mihin suuntaan ei oikeastaan ketään haluaisi niinku työntää tai edes ohjeistaa, niin sen takia mä olin niin kuin iloinen tuosta, että se on defensiivinen se salkku. Kyllä se totta puheen on sitten yllätys, että tämä niin kuin tuottaa yli 60% vuodessa näinkin defensiivinen. Jokainen osakevalinta, käteinen ei tietenkään tuottanut mitään, vaikka se olisi voinut suhteessa tuottaa, mutta näin ei käynyt. Mutta jokainen osakevalinta voitti siis tuon Helsingin tuottoindeksin, mikä kertoo siitä, että niin kuin jokainen valinta omana itsenään oli jo niin kuin varsin kelpo. Mutta kyllä se voiton ratkaiseva tekijä oli sitten tämä Zooplus, eli jos vertaa vaikka Mustiin tai Jenkeissä on tämmöinen yhtiö kuin Chewy, mitkä on isoja eläimiin keskittyviä online-kauppoja, niin Musti on myöskin tämmöinen niin kuin kivijalkaketju tietenkin, niin kuin hyvin tiedetään. Niin mutta tämä oli niin kuin 2-4 jopa 6 kertaa kevyemmin arvostettu kuin nämä verrokit ja näin niin kuin todella mielenkiintoisia kehityssuuntia siinä, miten se business kehittyy. Ja olin pitkään kärsinyt omassa salkussa sen korpitaipaleesta, että se oli 60% edellisistä huipuista laskenut samaan aikaan, kun mä näin, että se business kehittyy, ja mä pidin sitä niin kuin tosi outona. Ostin sitten sekä lasten salkkuun että sitten omaan salkkuun että tähän kisasalkkuun, että oli niin kuin kyllä sitä convictionia sitten mukana niin kuin ihan oikeassakin elämässä. Ja kävi sitten niin, että kurssi alkoi vahvasti elpymään, kun he sai muutaman asian kondikseen ja se näkyi luvuissa, jonka jälkeen sitten muutama private equity fundi niin hyökkäsi kiinni siihen, halusi ostaa sen pois ja alkoi kilpailemaan keskenään. Ja kun tajusi, että kukaan ei sitä yksinään voita, he lyöttäytyi yhteen ja pisti sitten ostotarjouksen pöytään, mikä sitten kolminkertaisti Zooplussan siitä vuoden takaisesta. Eli yksinään toi sitten heilautti tietysti vaan voittoon, mutta
niin kuin kilpakumppaneille Lipposari, Hanna-Maria, niin ihan fantastinen porukka ottaa huomioon, että kaikki voitti vertailuindeksin, mikä nyt oli niin kuin Helsingin tuottoindeksi tässä näin, tai maailman indeksi, jos ajatellaan, että kaikki maailman osakkeet olisi voinut valita siihen. Tosi hyvä suoritus kaikilta siis. No joo, kiitos. Kyllä niin kuin, täytyy olla tyytyväinen, ja sitä kyllä yhdessä myöskin juhlittiin, että et, jos ajatellaan, että pitkän ajan yli 80% rahastohoitajista häviää indeksille, niin se, että 4/4 voittaa, niin se ei ole enää ihan niin kuin välttämättä pelkkää säkää, vaikka vuoden aikana aina on myös säkää paljon mukana. Niin kuin kirjoitinkin tuossa, että vuosi on liian lyhyt aika, että hyvät päätökset voi näyttäytyä huonoina ja huonot hyvinä. Että jos tämä olisi ollut vaikka vuotta aiemmin ja mulla olisi ollut suu plussaa, niin mulla olisi käynyt tosi paljon huonommin kuin tässä. Et hyvä esimerkki vaan siitä, että yksi vuosi on, sen takia mä tykkään siitä pidemmästä aika välistä, että siellä se niin kuin todennäköisyys sille, että asiat tapahtuu niin kuin sä oletat niiden tapahtuvan kasvaa, kun taas sitten, kun sitä aikahorisonttia kavennetaan, niin kuin treidauksessakin, niin sun todennäköisyys, sä pelaat niin kuin pienemmillä marginaaleilla, mutta sä saat enemmän toistoja, niin siitähän on kyse. Kyllä, ja tässä näkee ehkä hyvin myös sen voittajaosakkeiden niin kuin merkityksen, eli kun löytää niitä niin kuin yksittäisiä isoja voittajia, niin sillä on tosi iso vaikutus siihen koko salkun kehitykseen myös, eli niiden niin kuin löytämiseen kannattaa panostaa aikaa, ja se on nimenomaan se niin kuin fundapuoli, mitä kannattaa sitten yhdistää tässä sijoittamisessa, kun mekin ollaan puhuttu täällä, että fundamentti ja tekninen analyysi niin kuin yhdistettynä on ehkä se niin kuin voittava kombo vielä. Kyllä. Ja nimenomaan vaan fundamenttianalyysi on semmoinen, jolla löytää niitä niin kuin aliarvostettuja firmoja, ja kun analysoi niitä tarpeeksi pitkään ja niin kun perehtyy tarpeeksi liiketoimintaan, niin pystyy näkemään sen niin kun tulevaisuuden kehityksen ehkä sitten niin kun eri tavalla kuin mitä se markkina kollektiivisesti sillä hetkellä sen näkee, ja niin kun tietää, markkinoilla usein on tilanteita, missä sijoittaja sentimentin takia tai ihan niin kun momentum-efektin takia niin joku osake laskee ehkä niin kuin tarpeettomankin paljon, että ylireagoidaan aina niin kuin molempiin suuntiin markkinalla, ja niin kuin fundamenttisijoittaja tietysti voi hyötyä siitä löytämällä niin kuin niitä hyviä pitkän aikavälin keissejä, ja tässä selkeästi on niin kuin löydetty just semmoinen niin kuin aliarvostettu firma niin kuin siinä hetkessä, ja jännä, että niin kuin viime, tai silloin kun olet poiminut sitä vuoden 2020 lopussa, Niin, silloin kuitenkin on aika vahvaa kurssi nousua nähty jo siinä koronapohjien jälkeen, niin tämä yhtiö ei kuitenkaan ollut lähtenyt siihen kurssinousuun samalla tavalla mukaan sitten. Ei ollut. Ja siellä oli sen verran, että no, turvamarginaali on tämä vanhojen boomereiden taikasana, niin ehkä se oli kasvanut niinku riittävän suureksi tuossakin tapauksessa, että vaikka sitten sitä elpymistä kurssissa tuli, niin se ei ollut suinkaan niinku sillä tasolla, mitä nämä rahastohoitajat sitten ajatteli, että kyseinen firma on arvoltaan. Niin. Nyt kaikki katsoja alkoi kiinnostamaan, että minkä ikäinen sä oot, kun sanoit, että sä oot vanha boomeri. Mä sanoin, että se on boomereiden taikasana, mutta mä ostan paljon boomereiden ideoita, jos nyt siihen lähdetään. Mutta mä oon 33, mä oon 88 syntynyt. Että, just näin, eli koen itseni vielä nuoreksi. Sä et ole lainkaan vanha. Mä luin itse tänään Twitteristä, että boomerius on mielentila. Sille, se ei välttämättä liity siihen, että minkä ikäinen on, vaan nimenomaan varmaan just niin kuin fundamenttisijoittajat tai arvosijoittajat on varmaan sit niin kuin näitä boomereita niin kuin mielentilan takia. Kyllä. Joo. Mä tykkään lapsellisuudet ja nuoruuden innon käyttää eri kohteisiin kuin sitten näihin niin kuin osakehommiin, mutta me päästään ehkä vielä niihinkin detskuihin tuossa myöhemmin. Joo. Tosiaan sijoitusraati menee eteenpäin ja uudet jäsenet on valittu siihen tälle vuodelle, ja allekirjoittanut on siellä tosiaan mukana tällä kertaa, ja siellä on Peter Langenskjöld ja sitten Random Walker, Jarkko Aho ja Tanja Eronen Nordeasta kanssa. Niin me päästiin tekemään tälle vuodelle tai seuraavalle vuodelle näitä osakepoimintoja justiinsa, ja mä valitsin yllättäen Teslaa vähän isomman siivun sinne ja sitten Fundakeissinä Alibabaa ja Riviani pikkasen shortiksi ihan vaan sen takia, että voi näyttää, että jopa laskeviin kursseihin pystyy ehkä tekemään tuottoa tuolla. Uh-huh. Ja sitten pari tämmöistä vähän osakemarkkinoilta niin kuin hajautusta haettu senkin takia, että munkin näkemys on pikkasen niin kuin negatiivinen tolle niin kuin ensi vuodelle, niin haettu uraanista ja bitcoinista sitten mahdollista hajautushyötyyn. Niin tämmöisen fundamenttisijoittajan näkökulmasta tämä mun hyvin spekulatiivisen oloinen salkku näyttää.
alkuun pitää ihan kysyä, että miltä tuntui pistää vuodeksi kiinni, että kun sullakin on niin kuin tyypillisesti preferenssi ollut niin kuin vähän lyhyemmällä aikavälillä, vaikka on ollutkin jotain pankkirajoituksia välillä ja muuta, mutta vuosi on kuitenkin pitkä aika, niin ennen kuin vastaan, niin millä fiiliksillä lähdit niin kuin vuodeksi kasaamaan? Siis jotenkin tuntuu ihan äärettömän vaikealta niin kuin ajatella, että missä nämä yhtiöt on vuoden päästä. Ehkä Tesla on se, josta mä oon niin kuin, mihin mä oon perehtynyt eniten, siitä mä pystyn niin kuin jossain määrin niin kuin näkemään, missä Tesla saattaa olla vuoden päästä. Mutta Teslankin liittyy ihan hirveä niin kuin arvostusvaara siinä mielessä, että jos kävisi nyt niin, että markkinat kokonaisuutena, kollektiivina lähtee laskemaan ja se niin kuin sallittu arvostuskerroin näille isoille megacap-yhtiöille niin laskee kollektiivisesti, että siellä lähtee laskemaan kaikki niin kuin Applet ja Microsoftit ja muut, niin kyllä se niin kuin aiheuttaa painetta myös sille Teslan arvostuskertoimelle, mikä sille sallitaan tällä hetkellä. Mm. Että vaikka tietää, että se business on menossa ihan oikeaan suuntaan, niin se, että miten markkina arvattaa sen niin se voi sitten taas ihan niin kuin eri keissi. Ja sama näissä muissa kohdissa, jotka on osittain niin kuin vähän muiltakin niin kuin osaajilta poimittu, esimerkiksi tämä Alibaba, että se, missä se on vuoden päästä, niin on hirveän vaikea sanoa, kun mä itse yleensä näen niin kuin päivien tai viikkojen päähän se paremmin sen liikkeen. Kyllä. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu vuodessa. Ehkä niin kuin, kun yleensä tässä kilpailussa on ollut mukana tämmöisiä vähän pidemmän tähtäimen sijoittajia ja niin kuin tämä Rivian, mihin lähdin shortiksi, niin ensimmäinen shortti historiassa, kun tätä sijoitusoraatio on pidetty, niin siitä mä oon ihan niin kuin tyytyväinen. Ainakin tällä hetkellä Rivian shortti näyttäisi ihan hyvältä. Et silloin kun tämä kisa on startannut, niin se oli just se päivä, kun Rivian sulki $150 ja eilen se sulki $90. Että ainakin tällä hetkellä olisi semmoinen niin kuin 40% tuotto tulossa siellä. Se on aika hyvä ottaa huomioon, kuin vähän aikaa on vierähtänyt. Ja täytyy sanoa, että naurahdin ääneen, kun mä näin tuon sun Rivian shortin tuolla, koska toi meidän edellinen sijoitusraati, mä ajateltiin, että oli niin hauskaa jakaa aina niin kuin nähdä kalja ääressä ja vähän jutella niistä sijoituksista, missä menee ja muuta. Me aloitettiin niin kuin seuraava vuoden varjokisa ja me mahdollistettiin nimenomaan myöskin shorttaus, koska mä halusin, että myöskin niin kuin vähän samaa fiilistä, niin mulla oli kans 20% painon riviä niin siellä, että mä olin silleen, että ei ole todellista, että tämä on niin kuin todella niin kuin pystyn samaistumaan, että siihen kommenttina, jos nyt siitä aloitan, niin tuntuu uskomattomalta, mitä Rivian on ollut ihan muutamia viikkoja sitten ja kuinka nopeasti sekin on nyt niin kuin kääntynyt vähän eri asentoon. Uskon, että ainakin siinä näin niin kuin funda-sijoittajana niin pystyy olemaan aika helposti samaa mieltä. Kyllähän tuossa liesi aika kuumana on niin sanotusti tuossa salkussa, että joko sä vedät aikamoisen kunnarin tai sitten vähän näpit palaa. Ehkä, ei voi tietää, mutta se mikä on etu siinä, että on useampi kohde, niin että sitten kun ne just se, jos on riskiä sietävä sijoittaja, niin onhan se niinku asymmetrinen se peli, että kun sä voit menettää 100%, paitsi shortissa, että sä voit menettää 100%, mutta sitten se tienisti voi olla tietysti yli 100%. Niin sinällään niinku, tuossa voi olla aika semmoisia yllättäviä valintoja, mitkä sitten kuittaa sitten mahdolliset pettymykset jossain toisaalla. Ei ehkä sellaisalkku, mitä itse lähtisin rakentaa, mutta on niinku ne perustelut, mitä tuossakin taustalla oli, niin kyllä mä niinku osaa ostan. Alibabassa kauhistutti kylläkin, kun mä luin niin kuin heidän tulosjulkistusta. Siellä on vahva tämmöinen hallituksen interventio siihen, että mitä ne saa ja ei saa tehdä ja muuta. Niin eihän sitten tietenkään ollut sanallakaan siinä tulosjulkistuksessa. Niin se vähän itseä silleen huolettaa, että niin kuin, jos mä en saa mitään tietoa siitä, että miten se tulos tulee kehittymään, niin kuin, kun hallitus tekee jotain tai ei tee, niin jotenkin oma usko laittaa rahoja siihen sellaiseen kiinni, vaikka se on tosi houkutteleva ja Charlie Munger omistaa ja niin päin pois, niin mutta tiedetäänkö siellä jotain kertomatta? Niin, siis kun takuulla jätetään, niin se on vähän sellainen, että niin kuin mä en tule ikinä saamaan sitä tietoa, mitä mä tarvitsen, niin se on vähän semmoinen turn off itselle. Teslasta rehellisesti täytyy sanoa, että mä melkein olisin jopa betsannut ehkä vähän toiseen suuntaan niistä riskeistä johtuen, mitä sanoit. Mä kyllä myönnän, että kun mä mietin sitä, että kumpaa heittää shortti kiinni, Rivianiin vai Teslaa, niin just sen takia, että kun Tesla oikeasti kehittyy bisneksenä, oikeaan suuntaan, ottamatta kantaa arvostukseen, niin sen takia Rivian on paljon houkuttelevampi shorttina kuin Tesla, koska se bisnes oikeasti niin kuin edistyy siellä alla vahvasti. Että sitten se sentimentti on iso tekijä siinä, että mihin suuntaan. Siinä mielessä se on vähän niin kuin tämmöinen paritreidi niin kuin näissä sähköautofirmoissa, että mä longina Teslaa ja shorttina Rivian, niin se vähän niin kuin laskee sitä sen niin kuin Tesla-position riskiä kuitenkin siinä mielessä. Kyllä. Sun uraaniperustelut, mielenkiintoisia järkeenkäypiä,
hyödykkeiden hinnat on kuitenkin vaan aina vähän herrahallussa, että mitä sieltä tulee, niin se on vähän sellainen, että mut sinällään niin on kyllä kansa huulilla, että tuossa kun fossiilisten polttoaineiden hinnat heittelee aika rajustikin tälläkin hetkellä ja sähköhinta on mitä on, niin sinällään niin kuin, että niin kuin perustelussakin sanoit, että uraani on niin kuin pieni osa kokonaiskustannuksista, niin siellä hinta voi sitten muuttua suotuisaan suuntaan, niin kuin sinällään järkeen käyvät perustelut. Ja vähän niin kuin tällä hetkellä nähdään tässä niin kuin energiakriisissä, että noita tarvitaan noita sähköntuotantomuotoja, ja niin. Tämä ydinvoima kuitenkin on semmoinen yksi niistä järkevistä muodoista tällä hetkellä, vaikka sitä ollaankin vähän niin kuin alas ajettu vaikka tuolla Saksassa, mutta itse asiassa viime yönä taisi tulla Olkiluoto kolmonen vihdoinkin. 15 vuoteen ensimmäinen uusi ydinvoimala Eurooppaa oli joku viitannut, että silleen aika historiallinen päivä, että oma aikansa siinä meni, mutta uraani siinä mielessä kyllä mielissä. Ja just se, että se ilmastotaistelu, niin kuin, jos fossiilisten hinnat on mitä on ja hinnat kehittyy näin niin kuin ne on kehittynyt, niin kyllä ydinvoima niin kuin sen alasajo on ollut vähän tragikoominen päätös sitten aikanaan. Mitä Bitcoiniin tulee, no se on varmaan oma pitkällinen keskustelunsa, että mä en osaa kyllä noista kryptoista valita voittajaa, mutta on kyllä jaksot kattonut, kun täällä on Heiskasen Toni ollut kertomassa. Ja hyvä setti, sä itse asiassa ton Bitcoin Standard-kirjan kanssa tai äänikirjan kuunneltua tuossa just taannoin, niin kyllä se niinku, kyllähän se on aika semmoinen houkutteleva narratiivi, mutta joku siinä vähän itsellä vielä on semmoinen, että ei pysty omistautumaan. Mutta on mielenkiintoinen salkku. Mitä herääkö sinulla Tuomas muuta ajatuksia tuosta noin, kun itse katsoin? No siis noita Tesla, niin sehän nyt oli ihan selviö. Se nyt täällä on niin kuin, alkaa jengi tulla korvista ulos joku joka jaksossa Teslaa. Alibabastahan me ollaan puhuttu aika paljon täällä myös. Joo. Ja täällä on itse asiassa firman sisälläkin yksi kaveri, joka on aika vahvasti just niin kuin fundapuolelta. Babassa ollut kiinni jo pitkään ollut niin kuin sisällä ja ulkona ja ollut optio ja ollut vaikka sun mitä, että niin mä veikkaan, että siinä on ehkä vähän niin kuin sit idea ainakin kirvonnut. Siinä on varmaan niin kuin kysymys on se, että kaikilla on tiedossa ne Kiina-riskit, mutta onko ne jo ylihinnateltu siihen osakkeeseen ne Kiina-riskit? Niin se on niin kuin se mielenkiintoinen kysymys siinä ja se on ehkä se, miten se arvo voi lähteä purkautumaan siellä ja osake nousemaan, jos niin kuin nähdään, että ne Kiina-riskit onkin ylimitoitettuja tässä vaiheessa, mitä sinne osakkeen hintaan on hinnoiteltu tällä hetkellä. Joo, ja siis Hongkongin pörssi, just kun katsoin, niin kolmannes on tultu huipuista alas samaan aikaan kuin jenkit painelee ATH:ssa käytännössä. Ja sen koko pörssin niin kuin treidaalle oman tasearvon, mikä on aika mielenkiintoinen niin kuin indeksitasolla. Niin kyllähän niin kuin jotain hinnoitellaan aika paljon jo sisään, mutta se ei poissulje sitä, etteikö sitä riskiä voisi olla enemmän kuin on jo hinnassa. Et sinällään toimii molempiin suuntiin tietysti, mutta on mielenkiintoinen keissi. Ehkä itsellä se on vaan, että tykkää puhua paljon siitä, että vähän niin kuin venture capitalisti tapaa 1000 lupaavaa startuppia vuodessa ja sanoo vaan ei mahdollisimman nopeasti. Et löytää se yhden syyn, sanoo ei kiitos ja siirtyy seuraavaan. Niin Alibabal se tavallaan ei omissa käsissä ja ennustettavissa oleva se niin kuin Kiinan käyttäytyminen on sellainen, että ei pinoon vaan. Ja sitten se on niin kuin seuraava. Et se on niin kuin, miten itse suhtaudun siihen. Mutta tulee kyllä tosi mielenkiintoinen kilpailu ja odotan kyllä niitä välitsekkejä paljon. Tämä on kyllä hauska formaatti. Ei jätetä Teslaa vielä aiheena, koska meillä on kerrankin studiossa joku, joka suhtautuu Teslaan pikkasen pessimistisemmin kuin me kaksi täällä, jotka molemmat omistetaan Teslaa. Niin puhutaan ihan pikkasen Teslasta vielä. Ja niin kuin, tämä on sun twiitti, minkä sä oot laittanut kanssa Teslasta. Tämä on niin kuin mielenkiintoinen tämä koko optiomarkkina ja miten se on niin keskittynyt tällä hetkellä Teslaan. Mm-hmm. Että kun katsotaan niin kuin noita viikkovaihtoja tuolla Jenkki-optiomarkkinalla, jonka optiomarkkinan vaihto on muuten kasvanut nyt koronakriisin jälkeen suuremmaksi kuin mikä se on se osakkeiden vaihto, jos se lasketaan niin kuin nimellisesti, että mitä se optiomarkkinan vaihto on. Ja koko tästä optiomarkkinasta hetkittäin Tesla on yli puolet. Niin mitä tuolla oikein tapahtuu? Niin, no siis sinällään jos markkinahistoria opiskelee, niin siellä on aina tiettyjä ajahetkiä, milloin sijoittajan käytös saa vähän sellaisia tiettyjä piirteitä, joihin aina liittyy muutama yhteinen tekijä. Se, että ajat on tyypillisesti niin kuin hyvät, taloudessa menee hyvin, tulokset on korkealla, on kasvua paljon takana ja muuta. Korot on alhaisella tasolla, mikä madaltaa sitten lainakustannuksia. Ja sitten kun nämä asiat vähän niin kuin saa hetken kyteä keskenään, niin sitten tulee semmoinen mukava lämmin tunne, että hei, nythän on hyvä hetki käyttää mahdollisimman paljon vipua. Ja jos mä en saa sitä lainaa perinteisiä väyliä pitkin, niin mä käytän tällaisia kivoja johdannaisia, että mä niin kuin maksimoin sen mun potentiaalin sitten siellä sijoitusmarkkinoilla. Samalla sitten tietysti riski kasvaa. Ja
nyt vielä siihen mukaan soppaan on tullut sitten nämä niin kuin pelillistetyt sijoitusformaatit, että tosi helppoa käydä kauppaa. No Suomessa Robinhoodin nyt ei ole mikään niin kuin varsinaisesti käytössä oleva juttu, mutta kun on nähnyt demoja. Sinne saada edes tiliä luotua, jos ei asu Jenkeissä. Ja tosiaan niin kuin Robinhoodin puolella taidetaan tehdä enemmän optiokauppaa kuin osakekauppaa. Niin, joo, just näin. Joo, kun katsoo, missä heidän tulos muodostuu, niin siellä on niin kuin optiot, kryptot ja sitten on niin kuin osakkeet tosiaan pohjalla. mutta ei ehkä mennä siihen, mutta se pointti on just, että se on tuotu tosi helpoksi. Iso vipu saa tosi pienellä vaivalla, se on vielä pelillistetty, se tuntuu hauskalta ja sitten vielä tulee näitä menestystarinoita, niin sitten valitaan sieltä se kaikkeista houkuttelevin kohde, joka on se, mistä kaikki puhuu ja missä on kaikkeista karismaattisin CEO-perustaja, toimari Elon Musk tietysti. Hän vielä ruokkii tätä kaikkea niin kuin feimiä sillä, että hän meemittää ihan täysiä Twitterissä ja trollaa ja haukkuu poliitikot ja hän on niin kuin oma TV-sarjansa. Tällä hetkellä niin ei ole silleen niin kuin toppuuttelemassa tätä ilmiötä, niin ei sinällään tarvitse ihmetellä, että miksi näin on käynyt. Et siinä on niin kuin paljon asioita, jotka selittää sen, mutta just se, että mitä se sitten vaikuttaa, jos mennään siihen niin kuin markkinamekaniikkaan, mitä se aiheuttaa, mistä mekin ollaan Twitterissä itse asiassa hieman keskusteltu just tämänkin pohjalta. Eli mua ei tosiaan haittaa, että ihmiset on niin kuin härkämäisiä Teslasta. Mä oon ollut Teslan kyydissä, mä tiedän, niin kuin, että mitä se voi tuoda tullessaan ja kuinka paljon edellä se on tai ei ole. Mutta niin kuin firma tekee paljon hyvää ja tulee sitä jatkossa myöskin varmasti tekemään. Mutta se, missä se hinta nyt on ja mitä ajureet siinä taustalla on, niin mistä tässäkin haluan varoittaa, niin on just se, että kuinka suureksi ensinnäkin se optiokasa on syntynyt. Ja vielä se, että just se, mistä me keskusteltiin aiemmin, oli se, että jos syntyy tällaista optiopainetta, vaikka ylös niin kuin call-optiopainetta, niin yleensä se, joka myy ne johdannaiset, niin suojaa omaa positiotaan sitten ostamalla sitä kyseistä osaketta, mikä johtaa sitten siihen nousupaineeseen. Ja siitä tulee sellaista niin kuin positiivista nostetta. Sama toimii tietysti toiseen suuntaan, mutta nyt nettona markkina on hyvin ollut niin kuin ylöspäin suuntautuva. Mutta sitten kun se tavallaan diili purkautuu, niin sittenhän se vähän niin kuin netottuu nollaan niin sanotusti. Se oli niin kuin argumentti, jonka mainitsit ja uskoisin, että asia on näin. Mutta se, mistä se paine syntyy, on se alati kasvava volyymi. Eli kun niitä optioita tulee koko ajan lisää, niin tavallaan se aiheuttaa koko ajan, vaikka se nettona pitkän ajan yli voikin olla nollavaikutus, mutta just se, että jos sä koko ajan kasvatat sitä optiomäärää, mikä onkin käynyt nyt markkinalla, että se koko ajan kasvaa se määrä, niin se aiheuttaa niinku sen nousupaineen jatkumisen ja se ruokkii itseään. Ja mehän nähtiin tämmöisiä niinku niin sanottuja erilaisia squeezeja, gamma squeezeja ja short squeezeja ja kaikki squeezit nähtiin tuossa vuoden alussa, kun Robinhoodihan meni itse asiassa näissä kliiraus- ja setlausasioissa, mitkä on sitten näitä pörssitekniikkaa tarkemmin, että miten kauppaa oikeasti sitten klousataan niin kuin kulissien takana, niin Robinhoodihan joutui siinä niin kuin sääntelyn uhriksi ja heiltä pyydettiin miljardeja vakuuksia, joita heille ei ollut antaa ja sijoittajat sitten joutui ystävällisesti heille antamaan elvytysrahaa, ettei koko Robinhood-tradereineen mene niin kuin nurin. Et siinä oli oikeasti aika semmoinen iso accidentti niin kuin tapahtumassa, mutta se sitten purkautui varsin niin kuin maltillisesti. Mutta ehkä niitä ihan kaikkia riskejä ei tiedostettu siinä, koska jos kaikki se optiomäärä yhtäkkiä sieltä niin kuin vastapuoli kaatuu, niin yleensä tollaiset asiat on sellaisia, mitkä aiheuttaa vähän ikävämpiä dominoita, mutta sieltä ei mitään sitten tullut. Kyllä, ja tämä on ehkä se niin kuin huolestuttava asia ylipäätänsä niin kuin koko markkinassa tällä hetkellä, että kuinka tuo niin kuin velkavivun määrä on kasvanut, kuinka noin niin kuin johdannaisten käyttö on kasvanut. Ja nimenomaan just toi, että jos niin kuin optioiden nimellisarvo, mitä treidataan, niin on suurempi kuin se itse osakemarkkina. Ja nimenomaan niissä johdannaisissa on sitten se vipukerroin vielä jotain ihan niin kuin muuta kuin mitä noissa osakkeissa. Et jos miettii vaikka, että jos olet yhden Tesla-option, se vastaa sitä, kun sulla olisi $100,000 Teslan osakkeita. Ja sä saat niin kuin kontrollin siihen yhteen optioon, riippuen vähän minkä strikin ja niin kuin erääntymisen ostaa, mutta niinkin matalalla kuin alle $1,000. Sä voit kontrolloida periaatteessa niin kuin 100,000 arvosta positioa. Joo. Noi vipukertoimet on niin hurjat, että tuntuu siltä, että sitä vipua tuolla markkinalla on tällä hetkellä niin kuin paljon enemmän kuin ehkä niin kuin ennen finanssikriisiä, joka just johtui tämmöistä niin kuin erilaisista vivutetuista tuotteista. Ja nyt tämä niin kuin matala korkotaso
kannustaa melkein niin ottamaan lainaa ja vivuttamaan sitä pörssissä, kun tuntuu siltä, että pörssi ei millään laske, kun keskuspankki ja keskuspankin tuoma turvapatti sinne pörssin alle niin vaimentaa kaikki potentiaaliset kurssilaskut ja ennemminkin on semmoinen sänky, mistä se markkinoille pomppaa vaan aina ylemmälle tasolle. Nimenomaan se Fediputti on siellä niin kuin alla, että niin kuin ylipäätänsä noin niin kuin ilmiönä, niin mitä sä oot mieltä tästä nykyisestä vähän tämmöisestä niin kuin euforisesta tunnelmasta tuolla markkinalla ja siitä, että kuinka paljon sitä velkavipua käytetään? Tässä onkin pari kuvaa tuolla Twitterin puolelta poimittu. Tämä on semmoinen mittari, mitä aloin tuossa puolisen vuotta sitten aktiivisesti seuraamaan, eli FINRA on tämmöinen sääntelyelin tai viranomainen Jenkeissä, joka tilastoi sitten kuukausitasolla näitä sijoitusvelan määriä. Ja vasemmalla puolella on sijoitusvelan, eli margin debt, velan määrä miljardeina. Se on nyt luonnollisesti se velan määrä kasvaa, kun indeksit nousee, koska tavallaan ne, niin kuin, se omistuksen kohdekin itsessään kasvaa paljon, niin se on niin kuin luontaisaa. Mutta sieltä on kuitenkin havaittavissa tuollaisia niin kuin selkeitä syklejä, että joskus se ampasee ihan hirveästi ylöspäin ja sitten se tulee alaspäin ja sitten taas kasvetaan niin kuin ajan yli, mutta aaltoillen. Minkä takia sitten tähän viereen oranssilla niin on näkyvillä tämä, että miten se on niin kuin vuoden aikana kehittynyt tämä samainen margin debt, eli tämä sijoitusvelka. Niin kyllä täältä näin, jos vetää vaikka semmoisen hyvin niin kuin triviaalin tai valitsee vaan niin kuin ihan silmämääräisesti katsoen, että jos tuolla on vaikka 50-60% vuodessa, jos niin kuin väki intoutuu kasvattamaan velan määrää, niin jos katsoo mitä ajankohtia siellä on, niin sulla on niin kuin 2007-2008 ja sitten niin kuin alkuvuosi. Niin tämä on vähän sellainen juttu, mikä itseä vähän huolestuttaa, koska just vähän sama kuin siinä optiovyöryssä, mikä koko ajan kasvaa, niin tavallaan se ruokkii sitä jatkuvaa nousua, että sitä tulee, mutta sitä pitää koko ajan tulla kasvava määrä. Ja on niin kuin hyvin luonnollista, että jossain vaiheessa sitä ei enää tule. Kukaan ei tiedä, milloin se niin kuin tismalleen tapahtuu. Toki voi kuunnella Fedia ja ottaa sieltä koppia, että no me lopetetaan rahahanat tohon noin. Mutta kuten historia on opettanut, niin Fedikin muuttaa suunnitelmiaan ihan jatkuvasti. Se, miten markkina käyttäytyy, ennakoiko ne, tuleeko ne perässä, ihan mahdoton tietää. Mutta tämä on semmoinen tilasto, mikä itselle on vähän semmoinen huolestuttavamman luonteinen, ja Fedi on sitä edesauttanut sillä, että sitä pelastuspolitiikkaa on pidetty aika paljon yllä, ja siitä heitä nyt kritisoidaan, eli jotkut naureskelee, että heillä on niin kuin kolmas mandaatti, että kun on niin kuin hintavakaus on yksi, työllisyys on toinen, niin kolmas on sitten markkinavakaus, et ikään kuin, niin kuin osakemarkkinan tila olisi se, mistä eikä vaan markkinavakaus, on markkinan nousu. Niin, markkinan nousu, just tämä, joo, flätti olisi huono, että no. Mutta joo, niin, niin se on niinku poikkeuksellista, että se luottamus keskuspankkia, että he on niin keskeisessä asemassa, niin se on aika historiallista ja se on niinku jossain määrin itse aiheutettua myöskin, että ehkä keskuspankit ei ole kaikki voipia tietyn rajan jälkeen ja ehkä me tässä ollaan koputtelemassa sellaisia niinku tiettyjä rajoja, mitä ei ole pitkään aikaa koputeltu. Kyllä. Palataan keskuspankkeja ihan pikkasen myöhemmin vielä. Puhutaan niistä viime viikon päätöksistä, mitä kuultiin näiltä isommilta keskuspankkeilta. Mulla oli tässä velkavivun käytöstä myös oma slaidi, ja tässä menee pikkasen vielä pidemmälle tuonne historiaan. Ja tässä tosiaankin nähdään, että aina kun toi velan määrä on kasvanut yli 50% viimeisen vuoden aikana, ja katsotaan, että mihin ajankohtiin nämä ajoittuu tuolla markkinalla, jos vähän huonosti näkee, kun se on logaritminen asteikko 1960-luvulta, mutta me tiedetään, kun katsotaan noita vuosilukuja, että milloin tämä on tapahtunut, niin yleensä aika huonoja asioita tapahtuu osakemarkkinaan sen jälkeen. Ja mekin ollaan täällä Traders Clubissa jo alkuvuodesta päivitetty sitä, että miten kovaa se velkavipu kasvaa, mutta se on jatkanut vaan kasvamista sen jälkeen niin kuin tuohon kesään asti, kun kesällä on niin kuin tullut toi pivotti tuossa, että sen jälkeen se velkavipun määrän suhteellinen kasvu on lähtenyt laskuun. Ja kun tarkasti menee katsomaan tuonne noita vuosilukuja, että kuinka ne osuu noihin markkinahuippuihin, niin yleensä se markkinahuippu on joko silloin, kun toi velkavivun määrän kasvu lähtee hidastumaan, tai muutamia kuukausia sen jälkeen. Ja nyt ollaan tultu jo muutamia kuukausia eteenpäin tuossa hetkestä, kun toi velkavivun määrä on lähtenyt laskuun, niin periaatteessa nyt jos tämä indikaattori pitäisi paikkaansa, niin kuin se on tähän mennessä historiassa, tai ainakin tässä historiassa, mitä tarkastellaan 1960-luvulta lähtien, niin pitänyt,
niin meillä olisi odotettavissa vähän niin kuin heikompia aikoja tuolla osakemarkkinoilla. Niin uskotko siihen, että vuosi 2022 saattaisi olla miinusmerkkinen tuolla osakemarkkinoiden puolella? Tai ehkä jopa jos katsotaan vielä pidempään tuota perspektiiviin, niin seuraavat vuodet? Niin, no ehkä lyhyt vastaus on, että kyllä, uskon. Pidän sitä ehkä jopa todennäköisenä valitettavasti. Mutta jos katsoo, mihin toi niinku ajoittuu tuossa noin, mitä tapahtui tuolloin keväällä, niin silloinhan oli tiettyjä alisektoreita, jotka on niinku sen jälkeen ollut ihan niinku varjo entisestään. Spakit, vetuosakkeet, kukaan ei puhu enää kannabisosakkeista mitään, nekin on ihan niinku kuolleena vedessä niin sanotusti. Että siellä on hyvin paljon tällaisia niinku alisektoreita, jotka nyt on. Ja sitten samoin tämä Hongkongin indeksi, mihin viittasi aiemmin, mistä on kolmannes jo siis lähtenyt pois, niin sekin piikkasi silloin tammi-helmikuussa. En tiedä, onko tällä jenkkivelalla, tavallaan jenkkisijoitusvelalla siihen vaikutusta, mutta voisi kuvitella, että vähän sama, mihin tekin niin kuin keskitytte rahan liikkeisiin, kun ennakoidaan niin kuin lyhyttä treidausta, niin ihan samaa tapaa tämäkin seuraa, mutta isommassa perspektiivissä sitä rahan liikettä. Niin kyllä mä niin kuin ostan sen argumentin, että siellä on paljon noisea, on iso tuommoinen niin kuin haitari, missä on normaalia sykliä, että joskus rahan määrä kasvaa, joskus se laskee. Mutta sitten kun päästään niihin äärimmäisyyksiin, että se vetää jonkun sen normaalin rajan yli, niin kuin vaikka se 50%, johon viittasit, tai sitten kääntäen, se menee esimerkiksi tuolla tuon 30-40 miinusprosentin alle, niin kyllä se on itselle semmoinen, että et jos mä nyt odotan vaikka vähän heikompaa pörssivuotta tai kahta tai kolmea, niin sitten se, mikä itselle on semmoinen, mitä seuraan niinku triggerinä, on se, että kun toi alkaa näyttää riittävän negatiivista, niin se on itselle merkki, että hei, nyt on aika paljon niinku jengi vetänyt rahaa pois pöydältä, niin minulle sitten pitkässä juoksussa tämä on hyvä merkki. Ja itsellä on niinku muutama takataskussa, että mitkä on sellaisia triggereitä, että nämä asiat kun tapahtuu, niin sitten ala niin kuin taipuu sitten ehkä vähän optimistisemmaksi, koska 11 vuoden aikana, kun mitä on sijoittanut, niin kuitenkin ollut 8 vuotta erittäin optimistinen ja nyt sitten 2-3 vuotta mennyt vähän murehtiessa. Joo, toi on totta, että yleensä, etenkin silloin, kun ollaan tuolla niin kuin negatiivisella puolella, niin on vielä parempia indikaatioita johtuen siitä, että osakemarkkinat pitkässä juoksussa menee ylöspäin ja niitä niin kuin huippuja on vaikeampi ajoittaa kuin niitä pohjia, koska ne pohjat on yleensä niin kuin aika niin kuin aggressiivisia liikkeitä alaspäin, jolloin on paljon paniikkia ja sijoittajasentimentti on heikko ja joudutaan vaikka realisoimaan just näitä velkavivutettuja sijoituksia ikään kuin väkisen ja se momentum on vahvasti alaspäin ja kaikki fundit joutuu dumppaamaan, kun ihmiset ottaa rahoja ulos sieltä ja näin edespäin. Ne yleensä ne pohjat monella tämmöisillä indikaattoreilla on niin kuin vielä varmempia, helpompia tunnistaa, ja niitä sattuu harvoin. Mutta justiinsa nämä niinku huiput, niiden ajattaminenhan tässä on niinku kaikista vaikeinta, ja niinku, mutta kun ollaan Traders Clubissa, niin sitä on pakko yrittää, ja tässä on niinku yksi semmoinen indikaattori, joka on pitänyt historiassa tosi hyvin niinku kutinsa, mutta tämäkään ei ole niinku viikkotason niinku ajoitustyökalu, ei ihan niinku muutaman kuukaudenkaan, mutta tälleen niinku voi sanoa, että vuoden sisään. Kyllä. Että niinku vuoden sisällä tuosta niinku tämän vuoden kesästä, jos indeksit ei lähde alaspäin, sitten voidaan sanoa, että tämä signaali on ehkä väärä. Mutta tällä hetkellä ainakin niinku yksi isoimmista varoitussignaaleista, niinku mitä niinku itse seuraan, on nimenomaan niinku, mitä tälle tapahtuu. Kyllä. Ja just se, että siinä on niinku järkisyyt taustalla, että se on niinku perusteltavissa, miksi se toimii tai ei toimi. Ja se, mikä tässä on niinku just tuohon ajoittamisen vaikeuteen liittyen, niin mä noterasin silloin, mä aloin seuraamaan tätä ennen kuin toi piikki tuolla tapahtui. Ja sitten itselle tietysti heräsi heti niin kuin varoitusvalot, että nyt se lähti niin kuin laskuun, mikä ei ole edellistä huippua, ei ole niin kuin sen jälkeen saavutettu tässä tapauksessa. Mutta just se, että se mikä tässä vuosikymmenien graafilla näyttää tuollaiselta pikkuvärinältä tuolla, mutta toikin on niin kuin 5 kuukauden odotus, niin se on hyvä katsoa tällaista pitkää trendiä olla vaan silleen, että no kyllähän sä tiedät, koska niin kuin hommat tapahtuu. Mutta se voi olla niin kuin kuukausia, indeksit vetää 30% vielä ylöspäin siitä, kun niin kuin tavallaan varsinainen indikaatio tulee tai signaali tulee, että se tarkka ajoittaminen on niin kuin ihan käsittämätöntä tai niin kuin mahdotonta jopa. Toi on äärimmäisen hyvä pointti ja justiinsa, jos mekin ollaan katsottu jotain pidempää graafia, vaikka viikkograafia tai Nasdaq-indeksi, joka näyttää siltä, että se menee täysin parabolista ylöspäin ja ollaan vaikka keväällä sanottu, että ei tämä ei ole niin kuin kestävää tämä nousu, niin tässä alkaa niin kuin näyttää tosi tyhmältä. Kun ollaan puhuttu siitä, että kyllä tämä niin kuin voi oikeasti laskeakin nämä osakkeet ja arvostuskertoimet on liian korkeita tällä hetkellä ja se lasku tulee kyllä, mutta se on kestänyt 9 kuukautta vaikka siitä hetkestä, niin alkaa näyttää siltä, että
mehän ollaan ihan väärässä. Mm. Mutta jos mennään 10 vuotta eteenpäin ja katsotaan, niin toihan oli ihan selkeä, että eihän niin tuossa kulmassa osakkeet nouse koskaan, että kyllä. Aina tuossa niin parabolissa kulmassa tapahtuvat nousut johtaa siihen, että nähdään isompaa laskua markkinoilla. Niin sitten se on niin helppo nähdä, mutta tällä hetkellä se niin jotenkin tuntuu niin kuin, siltä, että se analyysi on väärin, vaikka se olisi ikään kuin täysin oikeassa, mutta kun se ajatuksen niin kuin tarkkuus näin niin kuin hurjissa liikkeissä on niin vaikea, että milloin se oikeasti kääntyy. Ja jotenkin tuntuu siltä, että kun niin kuin mikään ei oikein tunnu laskevan markkinaa, että vaikka tulisi niin kuin tosi heikkoja uutisia, niin markkinat muutaman viikko myöhemmin nousee aina niin kuin uuteen kaikkiaikojen huippuun. Niin sijoittajathan tässä niin kuin käytännössä viime vuosina on ehdollistettu siihen, että jokainen dippi kannattaa ostaa. Mm. Ja myös pelkästään se, että se on ollut niin toimiva strategia ja taktiikka osakemarkkinoilla, niin myös sen takia se jo niin kuin toimii, että kun lasketaan se 3%, 5%, niin nähdään jo tuolla tilastoistakin, että kuinka niin kuin, yksityissijoittajat aktivoituu ja tulee työntämään rahaa markkinoille. Ja kyllä. Se on toiminut tosi hyvin tähän mennessä, mutta sitten koittaa niin kuin se hetki, kun se ei jossain vaiheessa toimikaan. Ja sitten nähdään oikeasti niin kuin, luultavasti semmoinen aika ikävä ja pitkä niin kuin laskumarkkina. En tiedä, puhutaanko tässä nykyympäristössä kuukausista vai puhutaanko vuosista, että milloin ne keskuspankit rientää sitten lopulta apuun, mutta jotenkin tuntuu siltä, että ollaan niin kuin ennemmin lähempänä kuin kauempana siitä hetkestä tällä hetkellä. Joo, ja tuohon täytyy sanoa, että jos siellä on yksityissijoittajia ruudun takana, niin kuin varmasti onkin, niin se, mikä on niinku yksityissijoittajien etu, niin se on ehdottomasti se, että ei tarvitse olla tavallaan kommentoimassa markkinaa jatkuvasti. Eli voi vaan sitten itsekseen olla, että no vitsi, menipä ajoitus vähän pieleen tai muuta. Tuntuuhan se silleen ikävältä, että ympärillä markkina vaikka nousee pidempään kuin luulee, jos itse on jo vähän konservatiivisempi ja muuta. Mutta siinä ei ole samanlaista niinku ulkopuolelta tulevaa painetta niinku vaikka rahastohoitajilla. Ja nythän se niinku jatkuvasti vaikeutuu, niin kuin täälläkin on puhuttu ja mistä Twitterissäkin itse tykännyt puhuu, on just se markkinan niin kuin laajuus, että missä laajuudessa se nousee. Niin kun se koko ajan kaventuu ja jää sinne niin kuin ATH:ssa on koko ajan harvempi ja harvempi yhtiö, ja nyt siellä on niin kuin ihan kourallinen, jotka on niin kuin klikkaa koko ajan uutta all time highta siinä, missä muu markkina sitten taas ei, etenkin Nasdaqin puolella siis. Niin siinä on se, että ne, ketkä oikeasti voittaa indeksin, niin on tosi, niin kuin se harva lukuistuu koko ajan. Eli niitä voittajia on koko ajan vähemmän ja vähemmän ja vähemmän, koska se koko ajan kaventuu se markkina, kunnes sitten, ja matkalla kun se kaventuu, niin koko ajan sitten vähenee tietysti. Twitterissäkin huomannut, että ei enää näitä tuottoprosentteja niin paljon niin kuin promoteta, koska ihan väkisinkin se johtaa siihen, että harvempi lyö indeksin enää, koska niitä voittavia hevosia on enää niin kuin, ei ole kovin montaa, etenkin sellaisia, mitkä olisi hirveän suosittuja, niin sekin on niin kuin vaikeaa katsoa vierestä, kun se, josta on päättänyt sanoa, pistänyt sinne kuuluisaan ei-pinoon jonkun, niin sitten on silleen taas 180% kahdessa kuukaudessa, että no, minkäs teet? Joo, kyllä, se on ollut niin kuin huomattavissa, ja siitä ollaan tässä viime jaksossa puhuttu kanssa, että kuinka se on niin kuin se markkina kaventunut siinä mielessä, että kuinka niin kuin suuri osa osakkeista on tosiaankin jo kääntynyt niin kuin selkeästi laskutrendi, josta mitataan vaikka, että kuinka moni on 200 liukuvan keskiarvon alapuolella, ja markkina itsessään vielä niin kuin sinnittelee hyvin vahvasti, niin se on kyllä huomannut, ja just se kaikki nämä niin kuin kuumimmat osakkeet on kyllä viety sinne niin kuin ladon taakse tässä viimeisen oikeastaan puolen vuoden aikana, ja etenkin viimeisen kuukauden aikana niin kuin kuumimmat kasvuosakkeet ja spakit, ipot, no kryptovaluutat, kaikki tämmöiset, mitkä on ollut ikään kuin kuumia, niin kyllä niin kuin sijoittajilla varmasti salkuissa tuntuu pikkasen pahalta, vaikka ollaan oikeasti, me tehtiin viime torstaina SP500 ATH niin kuin intraday, ja siinä mielessä tuntuu siltä, kun katsoo niin kuin jotain osakkeita, että voisi kuvitella, että indeksit olisi niin kuin painunut yli karhumarkkinaan, kun katsoo, että monesta osakkeesta on lähtenyt 50% pois niin kuin kyllä. Ihan hyvinkin lyhyessä ajassa, niin se on kyllä yllättänyt niin kuin mut, että se ei ole niin kuin levinnyt vielä tuonne yleisindeksien puolelle se lasku. Ja ehkä tässä on pikkasen sitä niin kuin tina-efektiä siinä mielessä, että kun nyt niin kuin nämä kuumemmat sektorit on ollut niin heikkoja, niin jotenkin se
normaalisti, kun se raha valuu ehkä osakemarkkinoilta niin kuin oikeasti niin kuin silloin, kun tulee semmoinen risk off hetki, niin se valuu pois. Nyt se valuu vaan osakemarkkinan sisällä eri sektoreille. Ja nythän se on valunut niin kuin kaikista niin kuin defensiivisempiin yhtiöihin, korkean osinkoprosentin yhtiöihin ja tämmöisiin niin kuin, vähän niin kuin tylsiin yhtiöihin. Ja ne tylsät yhtiöt, ne kun oikeasti sahaa semmoista yleensä pientä prosenttiväliä. Siellä ollaan nähty nyt niin kuin parin 10% nousuja tai 10% nousuja niin kuin tämmöisissä niin tylsissä yhtiöissä, varmaan Procter & Gamble tai tämän tyyppiset firmat, niin, miten sä näet tuon tilanteen noin niin kuin Tina-näkökulmasta? No toi onkin se tavallaan selkäranka, mikä on ollut ehkä monella sijoittajalla niin kuin takaraivossa tässä nyt viimeisen vuosikymmenen, että kun korot on mitä on, niin mikä se vaihtoehto sitten osakkeille on, ja sitten on tehty niin kuin on vuosikymmen tässä tehty. Se ehkä mikä itse eniten askarruttaa, mistä tuli ketjukin tehty Twitterin puolella, niin on se, että useampikin sijoittaja, ketä itse kovasti arvostan, tai taloustieteilijä, esimerkiksi Aswad Damodaran, tämä valuaatioprofessori niin sanotusti New Yorkista, ja sitten Terry Smith, mikä on Fundsmithin tämä rahastohoitaja, julkis tuolta brittien puolelta, niin molemmat on niin kuin nostanut sen tärkeyttä, että tavallaan kun he valitsevat sijoituskohteita, niin he ei käytä sitä, mitä korot on just nyt tällä sekunnilla, vaan mitä niiden ikään kuin pitäisi olla. Ja he niin kuin toteaa jo oikeastaan niin kuin heti, että korkojen pitäisi tuottaa enemmän kuin inflaatio. Ja tämä Damodaran puhuu muun muassa tällaisesta kuin sisäinen korkokanta, eli intrinsic risk-free rate. Eli sulla on tämä markkinakorko, joka nyt sanotaan, että se on käytännössä nollassa, mutta miten Damodaran muotoilee sen asian, niin on niin, että sijoittajan pitäisi voittaa tyypillinen talouskasvu ja sen päälle vielä inflaatio. Eli käytännössä se nominaalinen GDP pitäisi niin kuin voittaa. Se, että heijastaako korot sitä nyt kunakin ajanhetkenä just sekunnilleen, ei. Talous ei toimi niin, vaan siellä on aina viiveitä ja muuta. Mutta kun hänkin piirtää pitkän vuosikymmenien aikaisen periodin, missä nämä kolme elementtiä on, eli ne korot, inflaatio ja GDP-kasvu, niin itse asiassa se nominaalinen bruttokansantuotteen kasvu, niin se edistää, se on niin kuin leading indicator, siis johtava, niin kuin edistävä indikaattori tai ennakoiva indikaattori sille, mihin korot niin kuin asettuu. Ja tavallaan, jos ton idean ostaa sellaisenaan, niin se itse asiassa kääntää sen nykyisen yhtälön vähän päälaelleen. Eli siinä, missä joku katsoo korkoja, on silleen, että hei, 0%, kaikki mikä tuottaa yli on niin kuin kotiin päin ja risk on. Jos ton idean ostaa täysin, niin sitten onkin silleen, että no, että nominaalinen bruttokansantuote kasvaa jenkeissä vaikka 9% nyt tällä hetkellä, tai jotain 8-12 välillä, riippuu katsoako taakse vai eteenpäin. Niin yhtäkkiä sulla onkin niin kun sun kynnys sijoittaa onkin 10% tietämissä. Niin miltä sun kassavirtalaskelma, jos nyt satut sellaisia harrastaa, niin miltä se näyttää sitten sellaisilla luvuilla, versus että se on jotain nolla plus jotain preemio päälle. Niin, toi Tina-ajattelu voidaan tulla haastetuksi tässä, ja siinä voi olla ihan järkevä peruste se, että keskuspankit on nyt vähän ajanut itseään hieman umpikujaan, koska kaikkea ongelmaa on nyt heitetty rahalla, koska se on tavallaan, sille ei ollut mitään negatiivisia vaikutuksia. Mutta niin kuin joku viisas sanoi, että inflaatio on vähän niin kuin humaltuminen, että kaikki hyvät asiat tulee ensin ja sitten tulee krapula. Eli tavallaan niin kuin, nyt ollaan sitä keskuspankkikänniä vedetty aika pitkään tässä ja ei ole tullut mitään haittavaikutuksia. Mutta nyt sitten, kun se ei enää toimikaan se homma, niin nyt sulla on enää niin kuin tavallaan se taitekohta ja mitä sen jälkeen tulee. Eli alkaa tulla ja nousta ongelmia esiin, jotka ei ratkea rahalla, vaan itse asiassa se raha on se ongelma. Eli nytkin, kun kaikki arvotoimitusketjut on ihan juntturassa ja kysyntä on suurempaa kuin tarjonta, niin käytännössä ratkaisu olisi hidastaa taloutta, ei kiihdyttää sitä heittämällä rahaa sinne. Niin käytännössä se, mitä niin kuin Fediltä odotetaan, on, että he aktiivisesti hidastaisi taloutta. Ja se on ihan täysin päinvastoin, mitä sijoittajat on tottunut saamaan viimeiset vuosikymmenen. Ja siinä joutuu sitten he kovan paikan eteen, että pitääkö näyttää vähän niin kuin pyllistää vähän sinne osakemarkkinan suuntaan siinä vaiheessa, että sori, että meillä on niin kuin tärkeämpiä prioriteetteja, mitkä on ihan niitä oikeita mandaatteja, se hintavakaus ja se työllisyys, kuin että palvellaan sitten niin kuin sijoittajia siellä osakemarkkinan puolella, niin voi olla, että tuolla nähdään vielä aika mielenkiintoisia liikkeitä heidän osaltaan, että
inflaatio on aikamoinen mörkö, mitä nyt ei pitkään aikaa ollut, mutta hekin on jo ekoja virheitä myöntänyt, että ei ole enää ihan pikkujutusta kyse. Tosiaan keskuspankit kokousti viime viikolla niin Fed kuin EKP, ja tosiaan siellä ollaan nähty ihan selkeä takinkäännös nyt politiikassa, ja ollaan myönnetty se, että inflaatio on nopeampaa kuin mitä halutaan, ja ollaan ryhtymässä nyt toimenpiteisiin sen niin kuin hintavakauden säilyttämiseksi, ja se on niin kuin periaatteessa huono uutinen osakesijoittajalle siinä mielessä, että kaikki nämä elvytysohjelmat ja koko se löysä rahapolitiikka niin on tukenut osakemarkkinoita tähän asti, mutta nyt nähdään jo selkeästi, että sitä ollaan niin kuin kiristämässä sitä rahapolitiikkaa. Eli nyt viime keskiviikkona Fed ilmoitti, että se tuplataan se tapering-ohjelman tahti, eli arvopaperiostoja vähennetään huomattavasti nopeammin kuin aikaisemmin, niin että arvopaperiostot loppuu jo maaliskuussa, eli sitä uutta rahaa ei enää valu sit sen jälkeen niin kuin Fedin suunnalta suoraan noihin valtion velkakirjoihin, ja samaan aikaan heti kun saadaan se homma maaliin, niin aletaan myös nostamaan korkotasoa, eli ensi vuodelle markkinat odottaa ja Fedikin itse odottaa jo 3 koronnostoa, eli saadaan ihan selkeästi niin kuin kiristystä rahapolitiikkaa. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoit siitä, että niin kuin koko ajan tarvitaan vähän niin kuin lisää rahaa, että se valuisi markkinalle, joka tukee näitä arvostustasoja. Nyt niin kuin Fedin suunnalta ainakin lähdetään niin kuin kiristämään ikään kuin sitä. Mm. Jos mietitään sitä koko niin kuin universumia, mihin sijoittajat voi sijoittaa, mukaan lukien nämä valtioiden velkakirjat, niin nyt kun Fed ei enää ostakaan niitä 120 miljardia kuukaudessa, niin jonkun muun pitää ostaa ne. Mm. Eli se raha, mikä aikaisemmin ehkä olisi näiltä niin kuin muilta markkinatoimijoilta suuntautunut vaikka osakemarkkinoilta tai muihin omaisuusluokkiin, niin 120 miljardia luultavasti suuntautuu nyt sitten niihin velkirjoihin, mitä Fed ei osta. Ja siinä vaiheessa, kun tämä kääntyy näin niin kuin, nopeasti toiseen suuntaan, niin kuin nämä rahavirrat, niin on mielenkiintoista nähdä, että mitä se aiheuttaa esimerkiksi tuolla osakemarkkinoilla. Kyllä. Ja siis toki ansiokkaasti vaikka Inderesin Venneri Pulkkinen on nostanut sitä, että koronnostot ei aina automaattisesti johda siihen, että pörssissä menee varsinaisesti huonosti. Että se ei ole suinkaan poissuljettua, mutta samaan hengenvetoon Aswad Damodaran sanoo myös, että sillä on paljon merkitystä, miksi ne korot nousee. Ja siellä on kaksi niin kuin pääsyytä. Joko taloudella menee reaalimielessä hirveän vahvasti tai inflaatio lähtee laukalle. Ja niin kuin jos ne tulee vaikka yhdistelmänä, hyvä, jos se on se talouskasvu pelkästään vielä parempi, mutta jos se on se inflaatio, se pääsyy, niin yleensä silloin ollaan vähän niin kuin kynnyksellä, että sinällään se ehkä itselle on semmoinen varovaisuuteen kannustava pointti, että nyt ei ole niin kuin, enemmänkin nyt talouskasvuennusteita on vedetty alaspäin kuin ylöspäin, ja se on tainnut näkyä noissa tulosennusteissakin, niin kuin kun firmoja katsotaan indeksitasolla, niin siellä ei enää vedetä vaan koilliseen, Et vähän joudutaan niinku reittää alaspäinkin sitten odotuksia. Joo, just itse viime jaksossa käytiin tämä sama asia läpi, että jos inflaation takia joudutaan näihin koronnostoihin, niin se on osakemarkkinallekin ollut niinku huono signaali jopa niinku 12 kuukauden aikavälillä. Mm. Ja toinen pointti, minkä mä nostasin tuossa, niinku, mistä Werneri on puhunut, että se ei välttämättä ole huono signaali, niin yleensä koronnostosykli aloitetaan aika aikaisessa vaiheessa niinku taloussykliä siinä nousukauden niin kuin ehkä puolivälissä. Ja silloin arvostuskertoimet ei koskaan ole ollut tämmöisillä tasoilla, missä nyt ollaan. Et yleensä niin kuin arvostuskertoimet on tämmöisillä tasoilla nimenomaan siellä ihan niin kuin loppusyklin lopussa, kun niitä koronnostoja on tehty jo pitkään. Mm. Et nyt tässä on niin kuin käynnissä niin kuin todella mielenkiintoinen niin kuin talouspoliittinen kokeilu, rahapoliittinen kokeilu, kyllä, jossa ikään kuin mä ehkä ennemminkin argumentoisin, että jatkettiin sitä finanssikriisin jälkeen alkanutta sykliä ja vielä niin kuin saatiin yksi niin kuin loppubuusti periaatteessa sinne loppuun, eikä välttämättä niin kuin nähty semmoista normaalia niin kuin laskukautta, mikä olisi niin kuin riisetannut ja päästy uuteen niin kuin sykliin, vaan tämä oli ikään kuin se edellisen syklin niin kuin vielä loppuhuipennus, mikä saatiin tuossa. Siinä mielessä ollaan monella tapaa niin kuin hyvin erilaisessa tilanteessa, missä historiassa ollaan ollut, ja en tiedä, voiko tätä edes verrata niin kuin mihinkään historiassa aikaisemmin
tapahtuneeseen siinä mielessä. Että kaikki nämä vertaukset on ehkä vähän ontuvia johtuen tästä niin kuin hyvin niin kuin erikoislaatuisesta tilanteesta nyt. Kaikkien vanha viisaus sanoo aina, että kaikki sotakenraalit ja yrityskenraalit ja muut kenraalit niin aina sotii niin kuin seuraavaa sotaa vanhojen sotien niin kuin säännöillä ja siellä, mikä siellä on toiminut. Niin tässä on vähän sitäkin niin kuin ilmoilla, että kun se on toiminut se rahan heittäminen siihen ongelmaan niin pitkään, niin otetaan seuraavakin ongelma ja heitetään sitäkin rahalla tyylinen ratkaisu. Et sitä tehdään niin pitkään, kunnes se ei enää toimi. Ja nyt ehkä ollaan siinä pisteessä, että tätä sotaa niin sanotusti ei kannattaisi ehkä käydä samoin keinoin kuin mitä niin kuin aiempia on käyty. Ja aina kun tulee uutta, niin sehän tuo sitten myöskin sijoittajille paljon epävarmuutta. Ja niin kuin tiedetään hyvin, niin epävarmuus harvoin on semmoinen, mikä niin kuin hivelee ehkä pörssikursseja. No tässä vaiheessa varmaan, kun ollaan ehkä pikkasen oltu taas negatiivisissa vesissä, niin kuin viime aikoina ollaan oltu täällä Traders Clubissa niin kuin sattuneista syistä siitä, että niin kuin se tulevaisuuden kuva on aika niin kuin negatiivinen mullakin ollut, niin pakko kysyä ja katsoja varmasti kiinnostaa, että miten sä itse sit sijoittajana niin kuin toimit tässä tilanteessa, että silloin salkkukisassa sulla oli se osa oli käteisenä, mutta oletko sä nyt niin kuin millä sijoitusasteella itse mukana tuolla markkinoilla? Joo, no sijoitusaste on tällä hetkellä semmoinen 70-75%, että en ole näin paljon ollut niin kuin käteisen kautta tämmöisten pienten johdannaisvakuutusten muodossa kuin mitä tällä hetkellä on. Eli on niin kuin varautunein positiointi juuri tällä hetkellä. Ja ne omistukset, mitä mulla on, niin mä sheivasin aika paljon niin kuin sellaisia omistuksia pois tai pienensi niiden roolia salkussa, mitkä oli noussut niin kuin esimerkiksi Serens, mikä oli yksi osakepoiminta itselle just ennen koronaa, niin se niin kuin softaan perustuva tai tuottaa ääniohjausta kaikkiin ajoneuvoihin. Puhuin itse asiassa Yle Pörssipäivässäkin siitä ennen, vai mikä maksaa ohjelmassa ennen koronaa, että sinällään se ei ole niin kuin uusi tieto, että se oli silloin se oma valinta. Niin sen price per sales oli jotain 1,5-2. Ja siis niin kuin asennettu yli 300 miljoonaa ajoneuvoon, selkeä markkinajohtaja ja kaikki Applet, Googlet, Baidut, kaikki niin kuin hyödyntää sitä alustaa. Eli ne ei kilpaile keskenään, mitä kaikki pelkäs. Ja se oli spin-off, eli se oli niin kuin uusi firma ja ei niin tunnettu. No, sen price per sales nousi niin kuin 1,5-10. Niin mulla oli vähän sellainen fiilis, että niin kuin en mä niin kuin halua enää omistaa tätä tällä tasolla. Ja sitten sitä, niin kuin, kun aikaa kului ja alkoi varovaisuus lisääntyä, niin kuin kevensi tollaisia positioita. Ja tänään tuli kirjoitustakin ulos kauppalehen puolella, että vähän jalkaa pois kaasulta. Että se, mitä on just tehnyt, että jos on tosi venytettyjä arvostuskertoimia, niin mä oon siellä paljon varovaisempi, jos niitä sattuu omistaa. Sitten tietysti se käteispositio, että esimerkiksi kun se Zooplus ostotarjous tuli, niin mulla ei ole kiire niin kuin uudelleen sijoittaa sitä rahaa, joka sieltä vapautuu. Ja kukin positio muuten omassa alkussa on kuitenkin aika iso siivu, koska mulla on alle 10 riviä aina, tyypillisesti 6-10 riippuen, eli jokainen on niin kuin yli 10% käytännössä silloin netto-omaisuudesta, mikä on kaikki niin kuin pörssissä tai salkussa. Noita mä oon tehnyt sitten sen lisäksi aina kaikissa sykleissä, vaikka pörssissä laajemmin menee heikommin, niin kuin aiemmin puhuttiin, niin jos siellä on muutama iso niin kuin vahva hevonen, jotka draivaa sitä niin kuin markkinaa ylöspäin, niin yleensä ne on ne sitten, mitkä painaakin sitä vähän niin kuin yli äyräiden niin sanotusti. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö siellä pinnan alla voisi olla osakepoimijalle tai vaikka treidaajalle sit niitä voitonpaikkoja. Ja esimerkkinä semmoinen kunnon koirankopissa ollut firma kuin vaikka IBM, niin finanssikriisissä niin se painoi jonkun 3-4-kertaisesti tuloksensa niin kuin ihan pari vuoteen tai johonkin 5 vuoden syklillä niin kuin finanssikriisin yli. Ja osakekurssi sitten niin kuin seurasi perässä. No IBM nyt on niin kuin erittäin vihattu nykyään, ehkä niin kuin hyvistäkin syistä johtuen, mutta esimerkki vaan finanssikriisistä siitä, että asiat voi mennä tosi paljon päin prinkkalaa, mutta sulla voi olla hyvä keissi siellä pohjalla, mitä sä omistat, ja sitten se seilaa ihan omia niin kuin teitään siellä. Ja esimerkiksi itse on nostanut sitten omistusta sellaisissa yhtiöissä, minkä vaikka EV/EBIT on jotain 10 ja 15 välillä, mikä on aika niin kuin terveenoloinen tuotto siten, että siellä on vielä niin kuin maltillista kasvua taustalla ja sellaista bisnesmallia, mistä niin kuin itse tykkää. Ja joistain on kirjoitellutkin Twitterin puolella, miten ne sitten on. Mutta just se, että se on eri maailma niin kuin sijoittaa johonkin, minkä liikevaihtoperusteinen arvostus on vaikka yli 40 versus jotain, minkä EV/EBIT on vaikka 10. Niin tavallaan näitä valintoja sitten tulee tehtyä vähän eri silmällä nyt, kun näkee niitä vaaran paikkoja, mutta missään nimessä en niin kuin suosittele, että kukaan menisi niin kuin 0% omistuksiin tai 100
prossaa välttämättä, että niin kuin, ei ole pakko olla niin mustavalkoinen. Ja se on hyvä antaa vähän niin kuin myöskin epävarmuudelle sijaa, että kukaan ei tiedä tarkkaan, niin minimoida se oma tuleva katumus sillä, että antaa olla osa markkinalla sellaisissa, missä niin kuin se katumus on mahdollisimman pieni, mutta sitten kuitenkin jättää sille epävarmuudelle sijaa, että niin kuin Howard Marks, mun oma yksi sijoitusidoli, sanoo, niin että jos asiat menee niin kuin sä oletat niiden menevän, niin sä pärjäät hemmetin hyvin, mutta jos kaikki menee täysin päin vastoin, niin sä silti pärjäät ihan ok. Niin tollainen positiointi kun on, koska aika moni vetää niin kuin täydellä riskillä miettimättä, mikä se, niin kuin, jos asiat ei meekään niin kuin mä oletan menevän, niin jos siellä on niin kuin konkurssi toisella puolella yhtälöä, niin se on sitten ihan eri peli ja mun mielestä ei ehkä sellainen, mitä kansi pelaa. Joo, ehdottomasti. Eli niin kuin tuot osakemarkkinoilta kyllä löytyy varmasti hyviä sijoituksia riippumatta siitä, mihin suuntaan nuo indeksit menee ja niin kuin nytkin ollaan nähty, että ne yksittäiset osakkeet ja indeksit voi mennä ihan täysin eri suuntaan. Ja varmaan niin kuin, jos sitä riskiä haluaa vähentää, niin sieltä löytyy sitten noita niin kuin ennemmin ehkä sinne niin kuin arvolaatukastiin laskettuja yhtiöitä, missä se riski sille kurssilaskulle on ehkä kuitenkin niin kuin huomattavasti pienempi kuin sitten näissä niin kuin erittäin korkeiden arvostuskertoimien firmoissa, jotka keskimäärin ehkä niin kuin ammutaan ensimmäisenä joissa osassa on varmasti niin kuin perustellustikin niin kuin tässä niin kuin euforisissa markkinatunnelmissa nostettu ne niin kuin kertoimet ihan liian korkeaksi. Se, että joku on laskenut tietyn prosentin jostain niin kuin huipusta alas 50%, 70%, niin ei tee välttämättä siitä vielä silloinkaan hyvää sijoitusta. Kyllä. Et sen niin kuin näkee, että moni sektori, jotka on ollut kuumia, niin niihin on vaan niihin kaikki niin sektorin firmoihin niin kuin kohdistunut hirveätä ostopainetta, vaan sen takia, että sektori on kuuma. Ja sillä yrityksellä ei välttämättä ollut siinä vaiheessa niin kuin niin paljon merkitystä, että jos siellä on ollut justiinsa joku niin kuin semmoinen johtava yhtiö siellä sektorilla, joka onkin ehkä niin kuin hyvä sijoitus, niin kaikki niistä yhtiöistä samalla sektorilla ei välttämättä kuitenkaan ole. Ja sitten luulen, että moni sijoittaja katsoo noita laskuprosentteja jotenkin siinä näkökulmassa, että jos se saa tällä alennuksella suhteutettuna siihen, mitä se on joskus maksanut, kyllä, niin että se on silloin hyvä ostos. Mutta että tämä on niin kuin hyvä huomaa, etenkin tämmöisen niin kuin erittäin niin kuin rajun nousukauden jälkeen, että ne laskuprosentit ei yleensä kerro välttämättä yhtään siitä, että mikä on niin kuin hyvä yhtiö tai etenkään siitä, että mikä on niin kuin hyvä sijoitus. Kyllä, ja sen on niin kuin huomannut, että vaikka yhtiöt ilmoittaa vaikka tulosjulkistuksen, nyt Q3:kin on ollut aika rumaa, että sulla saattaa firma olla, että hei 40% kasvetaan, mutta sitten tulee -40% tauluun, niin kuin DocuSign hyvä esimerkki, että kasvu taisi olla tai 25%. Tietysti se ohjeistus on, mikä niin kuin määrää aika paljon, mutta silti siis ei ne yhtiöt ole niin kuin kutistumassa, ne kasvaa yhä. Mutta että onko se hintalappu sitten enää EV per sales liikevaihtopohjaisesti vaikka 40x tai 50x tai edes 20x. Siis tämähän on aika tuore ilmiö, mä jossain vaiheessa katoin, että jos mennään 2-3 vuotta taaksepäin, niin ei tuollaisia firmoja edes ollut olemassa. Että sulla sattuu olla ehkä joku yksi, jonka price per sales olisi 10, ja sitten se oli niin kuin sellainen wow, että onpa tulikuuma. Nyt se on sellainen, että no mikä tätä firmaa vaivaa, jos sen niin kuin liikevaihtoperusteinen arvostus ei ole 10x. se on niin kuin vähän kääntynyt aika nopea ympäri, että se normalisoitu mun mielestä vähän liian nopeasti, että et en yhtään ihmettele, että sitten menee teuraalle aika niin kuin hyviäkin firmoja, että et maailman paras firma voi olla huono sijoitus. Kyllä, tuossa on myös toi puoli, että nyt samaan aikaan sitten, kun noi arvostuskertoimet ehkä lähtee koko sektorilla laskemaan, niin myös niitä hyviä yhtiöitä saattaa lyödä niin kuin liikaakin, jolloin sitten sieltä saattaa taas niin kuin alkaa löytyä tietyn kurssilaskun jälkeen niistä tietyistä harvaan valitusta yhtiöistä, niitä hemmetin hyviä niin kuin fundakeisseja sitten kanssa, kun se markkinamomentti on vaan niin vahva ollut sitten tuohon toiseen suuntaan. Ja se on jännä se sijoituslainagraafi, mitä katsottiin, niin se on yleensä se, että jos niistä harvoista valituista kurssilaskijoista se laajenee kaikkiin yhtiöihin ja sitten niitä hyviäkin hevosia niin sanotusti lyödään, niin se on yleensä merkki siitä, että on niinku pakkolikvidoinnit käynnissä ja silloin sitä niinku margin callia, että sun täytyy lyhentää nyt sijoitusvelkaa, niin niitä alkaa tulee, puhelimet pirisee ja rahaa liikkuu, niin sitten se näkyy myöskin siellä sijoituslainapuolella, että sitähän tapahtui koronakuopassa erittäin vahvasti, että oli hirveästi pakkomyyntejä ja silloin ei katsota, että mikä firma menee myyntiin, vaan se on kaikki, niin silloin niinku se laajenee niistä muutamista hype-laskijoista sitten niihin kaikkiin yhtiöihin. Se on niinku selkeä merkki, että nyt alkaa tapahtua jotain siellä niinku pinnan alla, mikä ei ole enää niinku vapaaehtoista, vaan niinku pakotettua sitten.
Kyllä, ja toi mua ehkä pelottaakin tällä hetkellä, nyt kun indeksit on vielä kaikki aikojen huipuissa. Jos kuvitellaan tilanne, että lasketaan vaikka 20% niin kuin nykytasolta, niin mitä tapahtuu niin kuin näille firmoille, jotka on nyt laskenut jo sen 50%? Mm. Ja sielläkin niin kuin löytyy sitten sit hyviä yhtiöitä, jotka ehkä on nytten niin kuin järkevästi arvostettuja tuon niin kuin rajon kurssilaskun jälkeen mahdollisesti, niin mitä silloin tapahtuu niin kuin niille yhtiöille? Tämä on niin kuin mielenkiintoinen markkina siinä mielessä, että kun se indeksin totuus on vaan niin kuin pieni osatotuus siitä, että mitä tuolla markkinoilla oikeasti tapahtuu. Se on just näin. Ja mikä oli mielenkiintoista, tuli just katsottua, tuli sellainen tilasto vastaan, että oli kysytty sijoittajille, että mitä ne odottaa tuleviksi tuotoiksi. Reaalituotto-odotus 17%. Tämä on ehkä enemmän jenkeistä kuin Euroopasta, mutta siis niin kuin, että inflaatio päälle, niin saat jossain 20% päälle. No ehkä jos katsoo tuottokäyriä niin kuin viimeiset pari vuotta, niin siihen on ehkä totuttu ja heti pidetty sitä normaalina. Mutta on se niin kuin uskomatonta, että sulla on Nasdaq tykittänyt yli 10 vuotta 20% keskimäärin joka vuosi. Ja että siihen päälle tulisi vielä reaalituottoa lisää, niin kyllähän se on niin kuin jengi on vähän eri viivalla niin kuin psykologisesti, että osa on ehdollistunut täysin ja käyttäytyy sen mukaisesti. Nytkin tulee paljon kommentaaria just sen puolesta, että no koska toi hype-osake on nyt laskenut 50%, niin se on nyt niin kuin maailman deep value territory, niin kuin Cathie Wood sanoi, oli hänen kanssaan eri tai samaa mieltä. Mutta just se, että niin kuin, oli ihan hauska silloin, joskus tuli katsottua, että mitä niin kuin huhtikuussa 2000, niin kuin mitä lööpit sanoi silloin. Niin ei se ero mitenkään tavallaan, niin kuin, en siis ota nyt ollenkaan kantaa, että missä kohtaa nyt ollaan mitäkin sykliin, mutta se, että on varuillaan. Mutta se, mitä silloin sanottiin, niin oli, että buy the dip. Siellä on aina ne markkinakommentaattorit CNBC:llä. Se on niin kuin sama prosessi, mikä mennään läpi. Et jos kaikki vaihtaisi mielipidettään samalla sekunnilla, niin markkinahan liikkuu semmoisena blokkeina silleen, niin kuin ylös, alas, ylös, eikä silleen, että no mennään vähän ylös ja niin kuin seilataan vähän, lainehditaan. Niin et sinällään ei mitään uutta auringon alla, minkä takia tykkään tutkiakin markkinahistoriaa, että se kyllä niin kuin jeesaa tosi paljon sijoittajaa sitten, jos se ei itse oikein tiedä, että no mitä tässä pitäisi niin kuin ajatella. Eli säkin aika laajalti kumminkin tutkailet markkinaa, että sulla ei ole ehkä semmoisia, niin kuin, tai sulla on ne perinteiset EV-EBIT, mitä olet maininnut tässä, ja on PS ja PE ja muuta, mitä tarkastelet näitä yksittäisiä yhtiöitä, mutta selkeästi sä katsot niin kuin markkinaa laajaltikin ja käytät tällaisia erilaisia indikaattoreita, mutta käytätkö sä teknistä analyysiä sen indikaattoreita sun sijoituspäätöksessä? Kuuluuko se ollenkaan sun työkalupakki? Historiallisesti ei ole kuulunut. Totta puhuen sen niin kuin, ainakin oppimismielessä merkitys on viime vuosina kasvanut ja kiitos myöskin Traders Clubin, että päässyt vähän enemmän niin kuin, niistä perusperiaatteista jyvälle ja sitten vielä niin kuin esimerkkien kautta. Sitten koittanut tietysti, niin kuin, no siis ennen kaikkea markkinapsykologiahan, se on niin kuin yksi osa tätä kokonaisuutta, mikä koko markkina on, että niin kuin ehdottomasti psykologia draivaa. Sulla on tietyt fundamentit, jotka muuttuu tosi hitaasti. Kerran kvartaalissa tulee tulos ulos ja välttämättä ei mitään siinä välissä yhtiöillä. Niin sinällähän ei siellä niin kuin hirveästi tapahdu. Mutta sitten siihen päälle leivotaan tämä psykologia, joka sitten heilahtelee, mitä sitten treidaajat hyödyntää ja kilpailee sitten myöskin toisiaan vastaan. Niitä lainalaisuuksia niin kuin lähtenyt miettimään, että miksi se ensinnäkin voi toimia. Mä aina lähden siitä liikkeelle, että niin kuin mikä se on se järkisyy, minkä voin itselleni perustella, että miksi se voi toimia. Ja ainakin niin kuin itse tullut just se kuva, että kun sulla on riittävästi väkeä, ketkä kilpailee toisiaan vastaan niin kuin semmoisella pelikentällä, missä ne säännöt on jokseenkin niin kuin selvät, ja siellä on tiettyjä rajoitteita, ja sitten on tiettyjä myöskin metriikoita, mitä jengi seuraa, niin se on niin kuin ymmärrettävää, että sinne syntyy sitten niin kuin tiettyjä tasoja, jotka on joku vastustasoja tai kattoa lattiaa, liukuvaa keskervoa ja muuta. Samaan aikaan mä myös tiedostan sen, että jos sulla on vaikka sekunnin välein piirtyvä kynttilä ja sit sä piirrät sinne, sanotaan, että sulla on 20 eri indikaattoria ja sit sulla on vaikka viikon aikasarja siinä, niin onhan se nyt niin kuin todennäköisyyksienkin valossa, että joku osuu johonkin. Niin kuin, että siellä on aika paljon myöskin sit sellaista niin kuin turhia johtopäätöksiä, jotka sitten syö paljon aikaa. Ja itse lähtenyt kyllä koettelemaan niin kuin pienillä summilla, erityisesti siellä, kun varovaisuus itsellä on kasvanut, niin kun otin sitä vakuutusta salkkua varten, niin mietin alkuun, että no onko mulla mitään mahdollisuutta niin kuin koittaa löytää sitä oikeaa hetkeä aktivoida pieni määrä rahaa suojatakseni salkkua. Epäonnistuin surkeasti pitkään ja sitten mä itse asiassa muutin, pistin longisalkkuun sen, tämä klassinen juttu, että kun epäonnistuin, niin longisalkkuun. Mutta ei, ostin sen idean sillä tapaa, että minä en pysty ajoittamaan mitään siinä mielessä, joten mä kunnes ne tietyt signaalit tulee markkinalta, niin sitten mä luovun siitä mun niinku rullaavasta
suojauksesta, joka on siis koko ajan, se syö mun tuottoa, mä en saa täyttä tuottoa, mutta mä oon varovainen ja se on mulle ok, koska tavallaan viime vuodet on kohdellut salkkua niin hyvin, niin mä mieluummin suojelen sitä, kuin lähden jahtaamaan lisätuottoa. Niin mä nyt vaan rullaan sitä, mutta samaan aikaan opiskelen sitä, että miten se tekninen analyysi niin kuin voisi toimia. Et mä ostan ne lainalaisuudet, mutta samaan aikaan se istuu luonteeseen tosi huonosti, koska itse tykkää korkean todennäköisyyden pitkistä betseistä. Eli jos mä vaikka valitsen yhtiön, niin sanotaan vaikka, että 90% todennäköisyydellä se on arvokkaampi 5 vuoden päästä kuin nyt. Niin se on niin kuin ihan eri, tavallaan se on sama peli, koska se on sijoitusmarkkina siinä, missä treidaaminenkin on sijoitusmarkkinalla, mutta se on ihan eri peli siinä, että miten todennäköisyyksiä kohdellaan. Eli 5 vuotta ja yli 90%, niin se on eri betsi tehdä kuin vaikka, että Traders Clubissa tulee vaikka, että no nyt vaikka huomenna tai seuraavan 24 tunnin aikana mä oon 52% varmuudella, että tämä positio niin kuin lyö leiville versus ei lyö. Ja sitten tietysti hyödyntää vielä vipua ja asymmetristä tuottoprofiilia ja muuta. Et sinällään niin kuin, ostan ne lainalaisuudet, tiedän omaa puutteeni siihen liittyen, että en lähde sitä itse isolla rahalla tekemään, mutta samaan aikaan myös tiedostaa sen, että siellä on aika paljon niin kuin kitkaa ja se vaatii tosi paljon aikaa, minkä takia ne on harvalukuinen joukko, ketkä niin kuin siinä sitten niin kuin oikeasti voittaa. Ja siitäkin on sitten tutkimuksia suuntaan ja toiseen, että miten se niin kuin tilastojen valossa näyttää, mutta en niin kuin tuomitse miksikään mustaksi magiaksi hommaa, koska itsekin näkee, kun markkinaa joskus lyhyemmälläkin aikavälillä seuraa, että odottaa, että se kääntyy jossain vaiheessa ja sitten se kääntyykin ja on silleen, että no, niin kuin olisin voinut arvata tuon, mutta samaan aikaan myöntää itselleen, että en olisi ikinä tuolla mitään rahaa pystynyt tekemään, mutta se on niin kuin oma puute eikä päde kaikki. Hyvä kuulla tällä niin kuin fundamenttisijoittajan suustakin toi, että niin kuin pystyy niin kuin tunnistamaan niin kuin tiettyjä asioita teknisessä analyysissä, mitkä niin kuin uskoo, että voi toimia. Ja siis toihan on ihan totta, että vaatii tosi paljon niin kuin harjoittelua ja niin kuin käytännön kokemusta ennen kuin sitä voi niin kuin onnistuneesti hyödyntää. Ja sekin on arvolukuinen joukko, joka niin kuin, jos puhutaan ihan päivätreidaajista, niin pystyy itsensä elättämään sillä, että niin monesti on verrannut johonkin ammattilaisurheiluun tai muuhun, mikä on niin kuin kilpailtu niin kuin ammattikäytännössä, että kaikki ei pysty tekemään sillä rahaa, se on ihan niin kuin tilastollinen fakta, että jokainen ei voi voittaa siinä. Kyllä. Mutta jotkut pärjää paremmin kuin toiset, ja sitten löytyy tämmöisiä niin kuin superonnistujia. Joo. Sä itse mainitsit tästä Jim Simonsista, joka on Medallion fundinsa kanssa ehkä niin kuin yksi niin kuin rahastomaailman menestyneimmistä tämmöisestä niin kuin lyhyen aikavälin aktiiviseen sijoittamiseen erikoistuneista rahastoista. Minkälaiset ajatukset sulla on niin kuin tämmöiseen niin kuin kvantitatiiviseen näkemykseen tai niin kuin hyvinkin niin kuin lyhyen aikavälin tämmöiseen niin kuin jopa isolla rahalla niin kuin treidaamiseen? Et kun me ollaan yleensä yksityistreidaajia, jotka tekee niin kuin ihan nappikauppaa verrattuna siihen, että tehdään niin kuin miljardi pääomilla sitten niin kuin kuitenkin ihan selkeitä ylituottoa hyödyntämällä erilaisia niin kuin epätehokkuuksia tuolla markkinoilla. Joo, no ensinnäkin niin kuin vahva lukusuositus tai kuuntelusuositus, ihan törkeen viihteellinen kirja, jos vielä treidaaminen kiinnostaa, niin vielä niin kuin tossakin loppii niin kuin itse treidaus jumalalta niin sanotusti. Eli tämä kaveri oli kylmän sodan aikana niin koodinpurkaja, ihan niin kuin matemaattinen superlahjakkuus, voitti kaikki kansalliset kisat ja muuta, ja päätti sitten miettiä, että hei, mä käytän näitä koodinpurkutaitoja niin kuin sijoitusmarkkinoilla, että pystynkö ennakoimaan, mitä seuraavaksi tapahtuu katsomalla taaksepäin. Ja käytännössä silloin, kun IBM oli hamstrannut itselleen eksperttejä, kun oli vielä niin kuin kovassa huudossa firmana, niin näitä tällaisia niin kuin äänitunnistusteknologiaeksperttejä, eli kun sä sanot sanan, niin se on teknologialle etu, että sä tiedät, miten se sana päättyy, kun sä tiedät, miten se alkaa, koska silloin sä oot vähän niin kuin askeleen edellä koko ajan, ja sulla on niin kuin parempaa tekkiä kuin naapurifirmalla. Ja ne palkkasi eksperttejä, ketkä oli tällaisen niin kuin signaalitunnistuksen eksperttejä. No sitten se vähän kuoli se projekti, ja tämä Renaissance Technologies, mikä oli tämä kyseinen firma, minkä tämä Jim Simons perusti, niin ne palkkasi kaikki ne tyypit sisään, koska niillä oli työhypoteesi, että jos mä katson taaksepäin ja kurssi käyttäytyy tietyllä tavalla, pystynkö mä ennakoimaan, mitä sen jälkeen tapahtuu. Ja alun kompurointien jälkeen sitten tuossa kirjassa käydään kaikki läpi, niin he sai tämän niin kuin
tuomiomasinansa niin sanotusti käyntiin. Eli sehän on vähän tällainen kuin black box, jossa on tietyt lainalaisuudet. Painetaan nappia, sillä on tietty raha, mitä se tekee, ja sitten alkaa tulostaululla niin kuin pyörii luvut, että tuleeko turskaa vai tuleeko voittoa. Ja käytännössä vuodesta 89, siis miettikää niin kuin vuodesta 89, niin nämä on niin kuin tahkonut ennen kuluja, on oliko yli 60% vuosituotto kulujen jälkeen jotain 40% pintaan. Siinä on syytä kuitenkin muistaa se, että siinä onkin tota, mitä SP500 vasten, että hyvinäkin, tai huonoinakin vuosina, kun täältä katsoo vaikka niin kuin tekkikuplaa, niin, niin tehnyt ihan järkyttäviä tuottoja silloinkin. Ja tämä on vielä net of fees, eli kulujen jälkeen. Niin, tota, niin, niin se, mikä tuossa niin kuin huomionarvosta on tietysti se, että he ei ole voinut kasvattaa sitä määrättömästi. Eli he joutuivat sulkemaan sen rahaston ulkopuoliselta rahalta, ja se on ainoastaan heidän omalle henkilökunnalleen, mikä on tehnyt heistä ihan silmittömän rikkaita. Se oli alkuun muutaman 100 miljoonan kokoinen, sitten muutaman miljardin, ja nyt se taitaa olla jossain 10-15 miljardin koko luokassa. Mutta jos sä 10 miljardilla teet 30% vuodessa, niin kyllä, sä saat sillä pyöritettyä aikamoista niin tohtoriarmeijaa siellä, ketkä sit sitä pyörittelee. Mutta törkeän mielenkiintoinen keissi, ja ehkä itselle sellainen, niin kuin, miksi mä en itse lähde täyspainoisesti treidaamaan, on se, että jos mulla on niin toisella puolella yhtälö on niin tollain kaveri, ja ne sanoo ihan suoraan, että heitä ei, niin kuin, he ei aktiivisesti tee mitään. He on vaan rakentanut koneen, joka löytää, tuossa kirjassa sanotaan, että heidän onnistumistodennäköisyys on 50,5% tai jotain sitä luokkaa. Eli heillä on ihan vähän oddsit niin heidän puolellaan, sitten heillä on hirvittävä velkavipu, ja he tekee niin tuhansia kauppoja tavallaan niin kuin, ryhmissä. Eli he ei ikinä tee niin kuin yksittäistä, että toi menee ylös tai toi menee alas, vaan kirjaskin kuvataan, että he tekee niin kuin, esimerkiksi he on löytänyt korrelaatio vaikka 100 eri kohteen välillä, että 100 hyödykettä vaikka tai firmaa tai jotain, ihan ne ei edes niin kuin tiedä, että se on vähän niin kuin black box koko homma, niin se yhdistää niin kuin joukon, missä se todennäköisyys on heidän puolellaan, hirveällä vivulla se positiojoukko. Ja sitten kun sieltä tulee joku tietty tuotto, niin sitten se vaihtaa niitä, niin kuin, et se ei ole sellaista niin kuin tyypillistä, mihin ehkä ruudun toisellakin puolella on ehkä totuttu, että valitaan vaikka DAX-indeksi ja sitten se on niin kuin ylös tai alas. Vaan se on niin kuin iso joukko, missä suurella todennäköisyydellä päästään siihen voittavaan treidiin, sitten hirvittävän vipu siihen ja homma käyntiin. Ja kirjassa oli vielä hauska tarina, niillä oli ihan niin kuin kunno softa glitchi siellä jossain vaiheessa, että siellä oli niin kuin Exceliin jäänyt SP500 se hinta jostain 8 vuoden takaa, ja sitten se oli vaan rullannut sitä samaa SP500 hintaa. Ne oli kattonut joku päivä toimistoa silleen, että ei saakeli, että tämä tekee ihan hirveet turskaa tämä meidän kone, että nyt me ollaan niin kuin luotu tämmöinen hirviö, joka vaan niin kuin polttaa meidän rahat, ja sitten joku kesäharkkari oli sieltä löytänyt, että hei muuten by the way, että tämä lukee tuota samaa lukua tuot niin kuin 8 vuoden takaa tai jotain, että vedetään se oikeaksi, niin sitten alkoi taas rahaa tulee ovista ja ikkunoista, että aika pienestä se voi olla kiinni. Hyvä, nyt on jaksossa käyty fundaa, TEA:ta, makroa, oikeastaan kaikki siltä väliltä, ja kirjoista puheen ollen, niin tässä tämä kirjakaan ei ole ihan turhan takia ollut koko tämän jakson ajan, vaan nyt sulla on mahdollisuus voittaa tämmöinen kirja itselläsi, kirjoita siihen videon kommenttikenttään, jotain ideoita ensi vuodelle. Mitä me voitaisiin tehdä Jukan kanssa täällä jatkossa, enemmän tai vähemmän, kaikki risut, ruusut, sallittuja ja toivottuja jopa. Tai vaikka osakeideoita ensi vuodelle. Mitä vaan ideoita ensi vuodelle? Niitäkin saa laittaa. Ja arvotaan, tässä on tosiaan molemmat versiot, tässä on suomenkielinen sekä englanninkielinen versio. Pistetään molemmat jakoon sitten näiden kommentoijien kesken, katsotaan, että kuka sen sitten saa. Ja samat vanhat tutut jutut taas, eli pistäkää peukkua. Jos jakso ei ollut hyvä, niin pistäkää edes Heikin paitaa varten, se on ollut ihan loistava tällä kertaa. Ja pistäkää kanavaa tilaukseen, me nähdään sitten itse asiassa vielä yhden kerran ennen vuoden vaihdetta. Meillä on se tammikuilmien jakso tulossa vielä. Joo, puhutaan ensi viikolla vielä tammikuuefektistä ja katsotaan, että saadaanko haarukoitua jotain tammiralliosakkeita salkkuun. Tässä vaiheessa aivan järjettömän iso kiitos Heikille. Kiitokset, oli tosi mielenkiintoinen keskustelu. Oltaisiin voitu jatkaa tämän vielä pari tuntia, mutta armahdetaan eritoijaa tässä vaiheessa ja toivotetaan vaan hyviä treidejä tällekin viikolle. Oikein hyvää joulua. Hyvää joulua kaikille. Hyvää joulua. Moro. Moro. Joo. Nauti nyt sen aikaa, kun pystyt siihen. Simulaatio. Mistä se muuten poikkasi? Se on itse asiassa, kyllä sun niin kuin näkyy toi
niin kuin ihan reisikin. Tärkeä reisi näkyy, niin. Joo. Se on. Jengi näkee tuohon. Vitsi, no niin. Tää on kuuma. Se onks pitkä tukkas laina tällaista? Tää on ihan sairas tää niinku parempi. Se on kato tyylikkyyden hinta. Niin on, no. Jep. Tää on ollut vähän aikaa hiljaa, niin mä ajattelin, jos tulis sulta. Ja meinasi ihan unohtua, eli terveiset tuonne markkinointitiimille, Vipu Henulle ja Jeremiakselle. Kiitos tästä loistavasta ideasta laittaa tää hassu hauska hattu päähän.